Rock and roll. Pistetäänkö kippiksellä kippikset. Alkoon? Tervetuloa. Terve. Vitsi, kiva tulla tänne Karjalohjan maille. Meikäläinen pisti Ollin välittömästi. Tyypit tuli autosta ja mä laitoin sen välittömästi tuohon piinapenkkiin ja ruvetaan saman tien sen kummempia lämmittelyjä höpisemään. Ihan ensinnäkin pakko fiilistellä, vaikka on syyskuu, niin tänään poimittuja nokkosta. Äärimmäisen toimivaa vieläkin. Toivottavasti maistuu. Joo, aika tiukka kama. Hyvä. Mitäs teikäläinen fiilistelee? Pakko lähteä nyt tästä liikenteeseen, koska ruoka on sullakin niin lähellä sydäntäni noista meidän villimuonasta, mitä löytyy tuolta takapihalta. Mikä fiilis niistä? Joo, siis kova meni. Toi on kyllä semmoinen, että te näytätte hyvää esimerkkiä tässä taas niin kuin tämmöisessä positiivisessa kulttuurimuutoksessa, että varmasti tuollainen juttu, mikä tulee lisääntyä, että siitäkin on tullut vihdoin niin kuin trendikästä ja sitten koko ajan tulee trendikkäämpää. Ja se on meilläkin iso missio, on esimerkiksi se kasvisten paratiisiprojekti ja voi olla, että se kasvisten paratiisi yhdistyy jossain vaiheessa tähän ketokamuun, niin että näistä alkaa sitten löytyä vielä niin kuin luomuukin parempaa kamaa. Eli että joo, meidän isoisät ja isoäidit on niin kuin itse viljellyt kamaa ja sitten on tullut tämä teknologia on kehittynyt ja sitten on tullut tämä tehoviljely ja nyt kaikki on tehokkaampaa ja nyt meillä on niin kuin oikeaa tehoruokaa ja oikeita lääkkeitä jne. Mutta tänä päivänä, kun tavallaan toi tieto tuosta ravinnon laatueroista ja laadun merkityksestä ja maaperän merkityksestä kaikista, kun se leviää, niin nykyään se on vaan koko ajan vuosivuodet kasvaa joukko, joka tajuu, että tuolta se löytyy se terveys niin kuin ainakin ruoan osalta ihan eri tavalla kuin mistään dietistä. Itse jotenkin fiilistelee sitä, että tuntuu, että kaikesta pitää tehdä seksikästä ennen kuin se menee just isoon. Niin pitää, mutta jonkun se on tehtävä. Kyllä. Onko sulla fiilis, että nyt jos säkin olet yli 10 vuotta ollut ravinnon parissa, niin mitkä on semmoiset teemat, mitkä oli silloin tosi pieniä, mitkä sä oot nähnyt, että nyt on levinnyt tosi isoiksi laajoiksi? No siis ihan kaikki. Eli ylipäänsä niin kuin metatasolla just toi, että ylipäänsä on olemassa laatueroja ruuassa. Että se ei ole ihan sama, minkä omenan ostat. Ja että niillä myrkyillä on merkitystä ja sitten myös sillä ravinnetiheydellä on merkitystä. Ja sitten just se, että mikä sitten se on se kasvatustapa ja se niin kuin alkuperätietoisuus. Niin eihän sitä silloin niin kuin ollut, ei yhtään. Ja sitten on alkanut vähän tulla jotain, että no okei, okay, että ehkä eurooppalainen on parempaa kuin kiinalainen jossain määrin tai jotain. Mutta että just tommoinen, että halutaan tuoda sitä alkuperää lähemmäksi. Ei tietenkään kaikessa, mutta esimerkiksi jokainen tänä päivänä, jokainen trenditietoinen kallion hipsteri, jos tulisi tähän, niin se olisi silleen, vaikka sitä ei kiinnosta terveysasiaa, että se olisi silleen, että wow, cool, että teillä kasvaa kamaa. 10 vuotta sitten se olisi ollut silleen, että ei hitto, että teillä on tämmöinen ihme virkko täällä. aika noloa, tosi noloa, onko se jotenkin hippia tai jotain. Että on se tosi niin kuin hipsteriä tänä päivänä. Ja kaikki tollainen, just, siis mikä liittyy siihen laatuun ja alkuperään, niin on se vaan kasvanut vuosivuodelta ja kasvaa koko ajan. Ja esimerkiksi tietoisuus tuoreudun merkityksestä. Tuoreuttakaan ei mainita virallisissa ravitsemussuosituksissa, vaikka se on aika tärkeää. Ja eikä siitä niin kuin mediassa eikä oikein missään puhuta, koska kuitenkin ne tuoreruot ei vaan ole niitä, mitkä maksaisi niin kuin mitään mainoksia tai loppaisi niin kuin mitään tiedettä ikinä. Et tuore ruoka, niin onhan se niin kuin suosio ja merkitys noussut ihan hulluna. Tuoreus. Kyllä. Yksi, mitä itse fiilistelen aika paljon, mikä tähänkin aikaan liittyy, että nyt eletään syyskuuta, kun tätä kuvaillaan, niin just semmoinen syklisyys. Että jos miettii sitä, että luonnossakaan ei ole koko ajan samoja asioita saatavilla. Että jo se, että pysähtyy kuulostelemaan, että mitä aikaa nyt eletään, mitä luontaisesti nousee. Nyt esimerkiksi, mitä itse fiilistelen tosi paljon, vaikka juurekset. Että nyt on juuresten aikaa ja sieltä tulee se, että se on aika lyhyt aika, mitä on sitä. Ja sitten taas kun mennään kevääseen, niin se on just pelkkää vihreää, mitä puskee siellä. Niin jotenkin siinä dikkaan ainakin itse siitä, että jos miettii ihan siitä, että lämpötila vaihtuu, on nyt alkaa viilenemään, niin ainakin itse tuntuu, että kaipaa semmoista vähän lämmittävämpää enemmän. Että jos et on vähäkään hereillä, että missä ympäristössä elää ja mitä sieltä luontaisesti nousee, niin tuntuu ainakin itselle tosi hyvältä ajatukselta. Joo, eli periaatteessa voisi sanoa vielä korkeammalla metatasolla just, että ylipäänsä tietoisuus ruuasta on niin kuin lisääntynyt. Eli se on ollut vähän niin kuin mä muistan pienenä, en mä tiennyt, mistä rahaa tulee, mutta sitten iskä selitti, että se tulee seinästä. Että saa, tai niin mä niin kuin luulin, että se varmaan vähän juksas. Mutta niin samalla lailla ruoka jotenkin, että no se tulee hyllystä. Ja tosi harva oli vielä 10 vuotta sitten miettinyt, mistä se tulee sinne hyllyyn. Ja tarjonta oli vähän sen mukaista. Mutta just kaikki toi on vaan sitä ruokatietoisuutta. Että laatu, alkuperä, niin kuin satokaudet ja mitä ikinä. Siis niin kuin ruoka tulee periaatteessa luonnosta. Paitsi me voidaan tietysti jonkin verran muokata sitä luontoa, että sieltä tuleekin vähän erilaista ruokaa tai jotain. Mutta kyllä se sieltä niin kuin tulee.
Tai jotenkin tästä samasta ekosysteemistä, samalta pallolta se kuitenkin oikeasti tulee. Ja sillä on niin kuin tosi paljon väliä, että niin kuin, no, mistä se tulee. Siis ei pelkästään meille, vaan myös niin kuin ekologisuudelle ja kaikkea. Mikä sun itse tällä hetkellä, jos miettii, että minkälaista ruokavalita, onko sulla mitään niin kuin rajoitteita tai semmoisia ohjeja nuoria, vai onko sille, että ihan fiiliksen mukaan? Joo, en oikein usko hirveästi rajoituksiin. Ei vaan, tai siis meikällä ei niistä on niin kuin hirveästi hyötyä yleensä. Yleensä on joku parempi keino. Eli just, että jos mä haluan nyt sitten voittaa mun pizzahimon, niin kyllä mä mietin just silleen, että voisin tehdä vaikka mieluummin paremman pizzan, jos mulla se himo kuitenkin on. Tai sitten just, että mitä ne pizzan elementit on, että jos mä kaipaan jotain lämmintä ja suolasta ja raskasta ja mausteista, niin voiko se olla jotain muuta. Ja tällä. Kyllä mä sen aina mietin tota kautta. Ja koska mä uskon siihen, että jos mä onnistun tänään voittaa jonkun tahdonvoimataistelun, että en syönyt tänään pizzaa, niin kyllä se huomannakin todennäköisesti tulee se sama taistelu. Ja sit mun, vaikka mä onnistuisin joka päivä siinä, niin mä olisin silti voinut käyttää sen effortin johonkin, mikä veisi eteenpäin. Koska just se, että aina kun me estetään itsemme tekemästä jotain, aina estetään jotain luontaisia impulsseja, niin eihän se niinku sille edistä oikein mitään. Että se vaan pitää meidät niinku paikallaan. Sille. Niin sitten mieluummin käytän sitä energiaa, mitä multa löytyy jonkin verran, niin käytän sitä johonkin, mikä vie mahdollisimman nopeasti eteenpäin kohti unelmia. Ja sen takia sitten ruoan tehtävä on palvella sitä niin kuin unelmien jahtamista ja nopeata etenemistä. Ja, tai niin kuin me meidän kuvaajan kanssa usein sanotaan, että me tavoitellaan sellaista aikaa, mikä olisi kivaa, kiinnostavaa, kehittävää, kannattavaa. Niin sitten, jos mä en halua, että esimerkiksi ruoka tulee niin kuin siihen eteen, että jos olisi jotain kivaa, mutta ei kun mun pitää nyt säätää ruoankaan. Tai että olisi jotain tosi, tosi kehittävää ja kiinnostavaa ja kannattavaa, mutta tota, mutta ai vitsi, niin, mutta siellä tulee, mutta joo, siellä on noi tarjoulut. Niin, että ei, en mä halua ikinä mitään tuollaista. Ja sen takia, pienellä aasinsillalla tästä, niin me ollaan lähdetty myös tekemään tämmöistä valmisruokavallankumousta, eli ketokamuja. Niin siinäkin on just se idea, että mä haluan koko ajan niin kuin helpompaa, parempaa. Ja mä tiedän, että moni muukin haluaa. Ja se on hauskaa, kun juttelee tämänkin alan ihmisten kanssa. Niin yleensä ihmiset niin kuin nykyyhteiskunnassa, varsinkin liike-elämässä, ne katsoo numeroita ja ne katsoo peräpeiliä, ne katsoo, mitä on jo tapahtunut. Ja sitten taas, jos katsoo tällä, miettii niin kuin subjektiivisesti, että mikä toisi lisäarvo mun elämään. No ainakin se, että saisi niin kuin parempaa, helpommin, kätevämmin, nopeammin. Niin, tota, siinä on ollut tosi iso taivuttelu, että ollaan löydetty niin kuin sellainen porukka tältä alalta, mikä on uskaltanut lähteä tekemään tällaista ihan uudenlaista. Tämä on totta kai paljon kalliimpi, jos tätä vertaa johonkin perusvalmisruokaan, mutta mun mielestä tämä on täysin uusi kategoria, koska ei ole ollut mitään sellaista juurikaan sellaista niin kuin helppoa valmista tarjolla kaupoissa, mitä voisi syödä silleen, että se todella se niin kuin hyvä flow jatkuu ja ei millään tavalla huonone siitä. Tämä ei ole mulle vielä hirveän tuttu, niin kuin sanoin tuossa ketokamu, mutta ilmeisesti jos vähäkään on kärryillä, niin laadukkaampaa pikaruokaa, onko nämä oikeat sanat? Joo, ja itse asiassa nyt mä tajusin ihan muutama päivä sitten, että hetkinen, että tämä on oikeastaan niin kuin vauvaruokaa aikuisille. Tarkoitan sitä, että kun tämä valmisruokavallankumous ei ole lähtenyt, kukaan ei ole yrittänyt, kukaan ei ole uskaltanut niin kuin yrittää vaikka tehdä jotain luomuvalmisruokia tai sille tosi hyvistä aineksista ilman niin kuin mitään semmoisia kompromisseja, mutta vauvaruokaosastollahan puolet on jo niin kuin luomua ja pelkästään aitoja aineksia ja ei mitään niin kuin turhaa, ei mitään huonoa siellä seassa. Eli just, että kun ihmiset yleisesti, se minkä takia vaikka luomu ei myy tai jotain niin hyvin, niin silleen, että kun Suomi on täynnä fiksuja ihmisiä, jotka lukee jostain tiedellisestä, että no ei, luomu on huuhaata ja jotain tällaista, mutta sitten kun alkaa vauvaa tulla, niin sitten on silleen, että joo, siis luomu on edelleen huomata, mutta emme mitään myrkkyä sen lapsen kehoa halua. Eli just, että mikä se on se uskomusjärjestelmä oikeasti. Eli loppujen kyse onkin vaan siitä, että ihmiset ei ole välittänyt itsestään. Mutta sitten ekaa kertaa, kun tulee joku lapsi, niin ne alkaa välittää oikeasti edes jostakin. Eli se, mitä ne on niin kuin luonut itselleen sellaisen maailmankuvan, vähän niin kuin, että millään ei ole mitään väliä, laadulla ei ole mitään väliä, niin se on itse asiassa ollut vaan välinpitämättömyyttä. Se ei olekaan ollut niin kuin mitään älykkyyttä tai edes tieteellistä ajattelua, niin tuossa se niin kuin näkyy ihan suoraan, täysin näkyy tilastoista ja kaupan hyllyltä ja näin. Mutta tämä on nyt niin kuin aikuisten vauvaruoka. Tämä on aikuisille, jotka voi välittää myös itsestään ja ylipäänsä niin kuin välittää jostakin jo ilmankin niin kuin lasten tulemista. Tai, ja sitten tulee toisaalta parempia lapsia myös, jos aikuiset voi paremmin niin edelleen. Ja no, sitten lisäksi nämä on vielä silleen, että joo, esimerkiksi nämä ekat tuotteet, niin no joo, totta kai lisäaineet on, mutta sopii gluteenittomaan ja sopii vegaaniseen ja sopii maidottomaan. Viljaton. Ja sitten vielä niin kuin nimi antaa myöten, niin ketokamu, eli että se on niin kuin ketoilun kamu. Ja sitten jonkin verran on tullut näistä kommenttia silleen, että joo, sori, tota, mä en ole ketoilija. Sitten ei, kun ei sun tarvitse olla vegaanikaan, mutta sä voit silti syödä tämän. Ja vaikka söisit maitoa, niin vaikka tämä on maidoton, niin sä voit silti. Että on vaan silleen, että tämä
Tämä kyllä sopii niin kuin about kaikille. Jos et nyt ole niin parsakaalille ehkä allerginen tai jotain, niin silloin pitäisi sopia. Se on ihan jotenkin hauskaa tuo ilmiö, että kun meillä on joku tietty laatikko, että tässä on joku ruokavalio X, ja sitten jos me ei itse olla siinä, niin se voi olla joskus vaikea nähdä se. Mä oon lihansyöjä, niin mä en voi syödä kasviksia. Just näin. Että se on itse asiassa kaikki sitä yhtä ja samaa, ja sä voit olla niin kuin periaatteessa jokaisessa laatikossa. Sä voit olla vitsi yhden päivän aikana. Mä mietin, niin kuin itsekin on aika paljon paastoilua, että mä oon aamulla paastokaveri ja sitten päivällä saadaan olla lihansyöjä kaveri ja sitten illalla onkin vähän enemmän tuommoista kasvispitoista hiilihydraattia. Siinä tulee melkein kaikki kategoriat, että ei tarvitse liikaa vannottaa itselle, että minä olen tätä ja minä en varmasti ole tuota. Se on tärkeä ajatus ja se on semmoinen, mitä edelleen on hyvä puhua, koska se ei ole vieläkään läheskään kaikille itsestäänselvää. Suurimmalle osalle se ei ole itsestäänselvää, että vähän niin kuin, wow, just että jos mä oon joskus puhunut superfoodien puolesta, ja sitten joku näkee, että mä syön myös jotain muuta kuin superfoodia, niin mitä, oot sä hylännyt superfoodia sille? Kyllä mä haluun niin ylipäänsä, että mun elämä aina laajenee. Jos mä nyt on hengän Evan kanssa, ja sitten yhtäkkiä nähdään, että mä hengän Teemu kanssa, kyllä mä silti hengän myös Evan kanssa edelleen. Mutta se on jännä just se, että se helposti menee siihen joko tai sen sijaan, että se olisi sekä että. Joo, ja se on hauska, kun on näitä tämmöisiä viisaita ihmisiä, jotka on tutkinut kaikenlaista tietoisuuden kehitystä, vaikka joku Ken Wilber, mistä on itse tykännyt paljon, niin yksi sen ihan perusteisesta on just se, että niin kuin learn to say yes and, eli niin semmoinen koko maailmalle tärkeä opetus, että me opittaisiin niin kuin sanomaan, että kyllä, ja sen sijaan, että me sanottaisiin, että tämä vai tämä. Törkeen hyvä. Noista ketokamuista vielä sen verran. Ja, niin, ja sanon tuohon vielä sen, että kun mustakin joskus ihmiset on luullut, että Olli ei voi pyytää kylään, koska onko sille mitään syömistä, niin just, että on todellakin ihan kaikki ruokainen. Ei mulla vaan, siis se on vähän niin kuin just, että jos mulla on kotona hunajaa, niin miksi mä söisin karkkia, kun se on niin kuin huonompaa. Mm. Mutta sitten taas, niin, kuin te, niin ei mulla ole siis todellakaan mitään ruokarajoituksia, vaan just se, että mahdollisimman paljon kaikkea hyvää ja ihan mitä vaan. Voitte siis kutsua Ollin kylään, ja Olli syö todennäköisesti teidän ruokia. Niin, paitsi mä oon varmaan jossain ajelmassa, niin sit mä en ehkä jaksa. Niin. Mut noista ketokamuista vielä siis sen verran, että onko teille, mä en siis tiedä, kysyn sen takia tämän kysymyksen, että onko teille jotain yhteyksiä sitten tuottajiin, että onko tossa jotain, vai onko se enemmän, että se menee sitten? Niin kuin... Joo, eli tällä hetkellä tässä on tämä Kasvisgalleria-niminen firma, joka nämä valmistaa Kuopiossa, ja sitten he tilaa näitä luomukasviksia, heidän lähteistä eri tiloilta ja koitetaan saada koko ajan ylöspäin sitä kotimaisuusastetta. Mutta kyllä samaan aikaan meillä on sitten myös isona projektina saada ihan itse luotua niitä tuottajasuhteita ja itse kehitettyä sitten vielä parempia viljelymenetelmiä, vaikka ne olisi edes luomua niin virallisesti, että ne voi olla vielä parempaa. Ja okei, joku biodynaamininkin on luomua parempaa, mutta ei se tarvitse olla välttämättä sitäkään, että katsotaan. Se, että meininki tässä on koko ajan käynnissä, että että tavallaan lisää sellaisia tuottajia, joiden kanssa ollaan niin kuin samalla sivulla. Ja sitten se liittyy myös tuohon niin kuin maaseudun elävöittämismissioon tosi isosti, koska on käynyt, mun elinaikana on käynyt niin, että maaseutu on tyhjentynyt. Silloin kun mä synnyin, niin mun mielestä enemmän ihmisiä asui maalla, ja nyt ei enää paljon ketään tai jotain. Ja ihmiset on kuitenkin varmaan jo 100 vuoden ajan, ellei ylikin, niin muuttanut työn ja rahan ja mahdollisuuksien perässä kaupunki. Ja nyt alkaa olla semmoinen, että kun sinne maalle on jäänyt vaan just tosi semmoinen niin kuin monokulttuuriajattelu, siis semmoinen, siellä on aika ahdasmielistä ja konformistista, ja siellä kaikki viljelee niin kuin samalla tavalla semmoilla myrkyillä, ja ei nyt ihan, mutta siis jotain sinne päin. Ja kaikki niin kuin kunnianhimoiset kynnelle kykenevät, kyllä ne on niin kuin tässä viime sukupolvien aikana niin kuin yleensä päätynyt sinne kaupunkiin päin. No nyt siellä maalla, niin siis kun tehdään jotain tutkimuksia, että kaupungin puistossa voi olla enemmän biodiversiteettiä kuin siellä maalla, eli luonnossa, koska siellä on vaan tehty asioita niin väärin. Ja sen takia se maaseutu on koko ajan vaan köyhtynyt ja köyhtynyt rahallisesti, mutta myös kaikilla muillakin osa-alueilla. Eli jos tekee asioita väärin, jos mä tekisin vaikka tämän podcastinkin niin kuin tosi väärin ja tosi huonosti, niin mä en saisi edes mitään niin kuin hyvää kehittävää kokemusta siinä. Mä en edes kehittyisi paremmaksi. Mun sosiaalinen pääoma ei kasvaisi, koska te vihaisitte mua ja niin edelleen. Mun spirituaalinen pääoma, mun innostuspääoma, sekin vaan laskisi, kun mä olisin sille, että vitsi, tämä ei kiva, tämä podcast, tämä menee ja niin edelleen. Että, niin kuin kaikki mahdolliset tämmöiset näkymättömätkin pääoman muodot, kaikki mahdollinen vauraus niin kuin laskee, jos asioita tehdään niin kuin huonosti ja väärin ja välinpitämättömästi. Ja niin on tehty Suomen maaseudulla ja ylipäänsä ympäri maailmaa pitkälti niin kuin maaseudulla. Ja se näkyy lopulta myös vaikka kiinteistöjen hinnoissa ja näin. No nyt sitten taas semmoinen jengi kaupungissa
joita ei haittaa välillä olla vähän jossain muuallakin, kun taas kaupungit alkaa olla vähän ahtaampia nykyään, että jengi ei välttämättä enää halua olla tuolla koronarajoitusten keskellä niin kuin seuraavaa 10 vuotta ja tälleen, ja ylipäänsä yhä useammat ajattelee, että olisiko tässä 50 kilsan tai 100 kilsan säteellä joku semmoinen, voit vähän perustaa jotain kivaa tuonne luonnon keskelle, ja muutenkin kun tämä terveystietoisuus nousee, ja ihmiset ymmärtää, että okei, ruoanlaatu, mutta myös olosuhteiden laatu, ja kyllähän nyt niin kuin maalla on helpompi hengittää ja muuta, niin se on semmoinen, mihin tarvitaan just ihan uudenlaista ajattelua, ja just tällaista, että mekin halutaan tässä ajatella se ihan sieltä niin kuin alusta sinne loppuun, ja yleensähän kaikki elintarvikefirmat on aina peitellyt niiden liikesalaisuuksia, mutta myös vaikka, että mistä se tulee, se kama ja niiden alkulähteitä ja kaikkea tämmöistä, niin tässä halutaan tehdä just päinvastoin, että kyllä niin kuin kaikki, mitä me sitten kehitellään, niin kyllä se saa mielellään olla jopa ihan niin kuin open source, että tehkää muutkin näin. Mm. Niin kuin, että ei yksi brändi pysty pelastamaan maailmaa. Mm. Eikä yksi brändi pysty myöskään tekemään valmis ruokavallankumousta. Tämä on vaan nyt niin kuin ensimmäinen. Me halutaan näyttää muille, että te voitte laittaa parempaa kamaa sinne, kun kaikki aina sanoo, että ei kuluttajat ymmärrä, niin me näytetään, että todellakin ymmärtää. Mm. Ja nyt on varmasti hyvä aika siihen, että ihmiset on jo myllännyt näitä ajatuksia aika pitkään. Että en tiedä, olisiko 10 vuotta sitten mennyt. Mutta... Ei olisi ollut mitään sanssia. Mm. Että, jep. Miten tuohon sitten, mun pakko tuosta, koska toi on tänä vuonna kiinnostanut itseä ihan valtavan paljon, jos miettii tuommoista maanviljelysmeininkiä, sä vähän viittasitkin, että siellä on tehty asioita, ei ehkä niin kympin mukaisesti, niin monokulttuuri on varmasti se yksi ihan tosi selkeä, että me viljellään yhtä kasvia ja sitten se köyhdyttää sitä, että ja sitä kautta joudutaan käyttää enemmän myrkkyjä, koska ei sillä luonnossa ole yhtä kasvia. Ja sen takia sinne, kun laitetaan yhtä kasvia, niin joudutaan ylläpitämään sitä yhden kasvin määrää sille sitten myrkyillä, niin mitä muuta sun mielestä siellä on tehty? Joo, no siis jotenkin tosi hauska oli, kun me oltiin tekemässä tuommoista kasvisten paratiisi puutarhaa jonnekin, ehkä se oli jossain täälläpä, jossain Lohensaarella varmaan, ja sitten siinä viereisellä tontilla, siinä sen hiekkatien toisella puolella, alkoi joku perus suomalainen monokulttuuripelto, ja se oli täysin kuivaa ja täysin kovaa se maa, että siinä niin kuin hädin tuskin kasvoi enää mitään. Ja se oli ihan selkeästi täysin kuollutta, että jos sä ottaisit siitä kasvisten paratiisista niin kuin kourallisen multaa, niin miten monta triljoonaa niin kuin mikrobia ja kaiken pieneliöä siinä niin kuin kuhertaisi. Ja sitten taas tuossa se niin kuin heti näki, että tämä on kuollut. Tämä on niin kuin myrkytetty kuolijaksi. Ja sitten, ouch. Että vähän sama kuin nykyään ymmärretään, että jos me ollaan antibiooteilla, tuhotaan kokonaan meidän sisäinen ekosysteemi, niin ei se ole hyvä asia. Et me luultiin, että kaikki bakteerit on paha, mutta ei se mennytkään niin. Niin sama juttu. Koko ekosysteemi perustuu kuitenkin hyvin pitkälti siihen, mitä me ei nähdä, eli niihin pikkusen niin kuin näkökyky ja aika paljonkin näkökyky pienempiin olioihin, mitkä siellä myllertää. Ja sitten mulla silmät aukeni tosi paljon, kun aikanaan menin Markku Kuhan tilalle tuonne Ranualle, ja silloin oli tammikuu ja hirveästi lunta ja tosi kylmät pakkaset, ja sitten me mentiin siihen hänen perunamaalle, kaivettiin siitä lunta ja sitten nostettiin tuoretta perunaa siitä tammikuussa. Ja muutenkin niin hyvin siellä niin kuin kaikki kasvikset voi silleen tammikuussa, koska se maaperä oli niin elävää, että se oli vähän koko ajan niin kuin lämmin. Hmm. Eli wow, ei nykyviljelijät niin kuin tiedä tällaisesta yhtään mitään. Nämä on niin kuin tuhannut sen kaiken. Hmm. Ja sitten siellä on ollut niin kova se konformismi, että Markku Kuhakin sanoi, että just kun hän vaikka sitten menee johonkin bitsi agrimarkettiin ja näin, niin se katsotaan pahalla, koska pitäisi tehdä asiat silleen samalla tavalla ja näin. Niin, mut se tarkoittaa vaan sitä, että nyt me kaupunkilaiset voidaan ostaa sieltä niinku halvalla tilaa käytännössä, koska ne on niinku pilannut sen oman mahdollisuutensa, jolloin sitten markkinat rankaisee ja sitten niinku hinnat viime kädessä niinku tasapainottaa sen tilanteen. Hmm. Joo, toi on jotenkin kiehtovaa myös miettiä sitä kannalta, että olisiko se oikeasti edes taloudellisesti huonompaa, jos sun maaperä voisi paremmin ja tuottaisi sulle enemmän ruokaa. Se on vaan tietoisuustaso nolla. Käytännössä se on se ongelma, niin kuin, että eihän, jos sä omistat vaikka, mitä ikinä sä omistatkaan, niin eihän sun kannata niin kuin kohdella sitä silleen, että sen arvo vaan niin kuin laskee ja laskee vuosipuolelta, mutta eli just, että jos sä omistat vaikka maaperään, niin totta kai sen maaperän arvo vaikuttaa, että miten paljon siinä on vaikka sitä elävää niin kuin multakerrosta ja kaikkea tällaista, niin, mutta siellä on, mutta se vaan kertoo tosiaan siitä, että kun siihen kulttuuriin ei ole niin kuin mahtunut paremmat ajatukset, niin sitten se on jännit tietyllä tasolla, mutta se on vähän niin kuin just, että jos ajattelee, että on jotain kehitysmaita, niin mitä myöhemmin ne lähtee siihen tavallaan niin sanotun kehityksen kelkkaan, niin sitä nopeammin ne pystyy eteneen, koska ne pystyy niin kuin leapfrogaamaan, eli hyppäämään yli monista kehitysvaiheista. Ne voi ottaa, niin kuin, että niitä ei ole missään vaiheessa tarvinnut rakentaa edes puhelinverkkoa, kun voidaan siirtyä niin kuin suoraan kännyköihin ja tälleen. Niin se on sama juttu Suomen maaseudulla, että
samaan aikaan jossain kaupungissa on kehittynyt ihan älytöntä niin kuin terveystietoisuutta ja semmoista niin kuin ekosysteemitietoisuutta ja kaikkea niin kuin arvostusta, kaikkiin mahdollisiin niin kuin luonnollisiin pääomiin ja inhimillisiin pääomiin ja kaikkiin tämmöisiin ja osaamista ja kokemusta ja verkostoa ja muuta ja vaikka markkinointiosaamistakin ja bisnesosaamista ja ihan kaikkea. Ja sitten vaan jengi on sanonut, että hei, vitsi, nyt otetaan toi kyllä haltuun, että mennään tuonne, ostetaan tuolta kaikkiin noita vanhoja, niin jollain yksien, Hesan yksien hinnalla, niin pistetään sen myyntiin ja sitten ostetaan pari isoa pankkirakennusta ja yksi jättimäinen kyläkoulu sillä hinnalla ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten vaan, niin kuin, että mikään ei estä enää niin kuin, ihmisiä tekemästä tuollaista, kunhan vaan niin kuin löytyy visio ja löytyy kaikkea tällaista niin kuin infrastruktuuria, että okei, että siellä voidaan kasvattaa jotain ihan superlaadukasta, jolla ihan huippumenetelmillä ja sitten löytyy joku tämmöinen logistinen kuvio, millä se niin kuin saadaan liikkeelle ja saadaan myös sitä tietoa liikkeelle. Että tulee mieleen just vaikka noi Jalkaset, eli tota, siis Juha ja Anniina Jalkanen, niin tosi hyvä esimerkki sellaisesta pariskunnasta, jotka on sitten muuttanut sinne maalle ja tekee niin kuin tosi hyvännäköistä matskua, tekee siis hyvää Instagramia, hyvää, hienoa YouTubea sieltä, inspiroi monia muitakin ja näyttää, niin kuin, miten se lammas keritään tai näyttää, niin kuin, miten siellä. Sitten jengi huomaa, että mitä ihmettä, että mäkin voisin niin kuin muuttaa maalle ja tulla toimeen tekemällä noin ja noin ja toi olisi tosi kiva ja toi on niin kuin hyvännäköistä ja sitten enemmän jengiä muuttaa sinne ja sitten nekin alkaa niin kuin tuottaa matskua, missä ne samalla opettaa niitä asioita muille ja näyttää sitä esimerkkiä kaikkea, niin toi on niin kuin se, miten nykypäivänä koulutus toimii. Et ennen mä ajattelin, tai nykyäänkin osa ajattelee, että koulutus toimii sille, että menee johonkin kouluun, mutta tollehän se nykyään toimii. Että tehdään niin kuin hyvännäköistä somea ja sitähän mekin, tämäkin ihan koulutusta, mitä me tässä tehdään. Ja siihen ei tarvitse kysyä mitään lupakeltaa, riittää, että se niin kuin tietoisuus on sillä tasolla ja niin kuin ymmärtää, että näin voi tehdä. Ja sit, mitä ikinä sä teet, niin sä voit niinku jakaa ne sun parhaat opit ilmaiseksi. Mä uskon, että se on parasta markkinointia. Että mä en halua missään vaiheessa, että vaikka ketokamu käyttäisi niinku yhtään euroa mihinkään semmoiseen, että hei, oletko kuullut ketokamusta tai osta ketokamu. Mä silleen, että aina jaetaan, jotain, niinku, jaetaan ilmaiseksi meidän parhaita ideoita ja parhaita oppeja ja parhaita visioita. Ja sitä voi, mä uskon, että niinku tosi moni tulee koko ajan, useampi ja useampi tulee tekemään sitä, varsinkin just tuossa niinku maaseudun elävöittämisessä. Näin mä haluan uskoa kans kyllä, ja jotenkin jos miettii sitä, että miten me toimitaan, niin mehän kaivataan esimerkkejä, eli me oikeasti kaivataan niitä tyyppejä, jotka raivaa sitä tietä, on se sitten asia mikä tahansa, ja nyt jos miettii sitä, että on luotu valtava paine sinne kaupunkeihin, että täällä on kaikki hienot jutut, niin se on myös tietynlainen paine lähteä pois sieltä ja silleen sanoakin, että mä lähden maalle. Joo. Mä lähden sinne, missä ei ole mitään, mutta siellä on tietyllä tavalla kaikki mahdollisuudet, mutta se vaatii niitä vahvoja rohkeita, jotka menee sinne ja sitten just näyttää sen esimerkin. Ja sitten kun niitä esimerkkejä on tarpeeksi, niin sitten jengi on silleen, että vitsi, meikä lähtee kanssa. Joo, todellakin. Ja just kun ilman, että ei tarvitse maksaa mistään kurssista, mutta katsot vaan joitain tiettyjä tube-kanavia tyypeistä, jotka on vaikka tehnyt näin, niin sitten sä vaan niin opit kaiken siitä ilmaiseksi. Että toi on niin hullu, mitä mahdollisuuksia tänä päivänä on. Todellakin. Ja just toi opettaminen mun mielestäkin, että en tiedä allekirjoitat, mutta itse olen ainakin kokenut sen niin, että jos mä tiedän, että mä tuun tätä opettamaan, niin mä myös opin aika nopeasti niitä asioita. Ehdottomasti näin. Että just niin kuin toi Eben Began niminen bisneskuru joskus sanoi, että niin kuin balance learning, doing teaching tai jotain tällaista, että olisi hyvä, siis mä oon joskus opiskellut paljon kaikenlaista ja sitten no välttämättä tehnyt sille hirveästi mitään. On ehkä sitten vähän opettanut sitä eteenpäin, se oli parempi, mutta sitten vielä jos myös niin kuin soveltaa ja käytännön tasolla niin kuin treenaa sitä. Et joo, sä luet jonkun kirjan jostain luomuviljelystä, mutta sitten sä myös treenaat sitä ja sitten ehkä oikeastikin rupeat tekemään ja myös opettaa ja kaikkea. Niin kyllä se on hyvä, että noi kaikki kulkee käsi kädessä ja sen takia kannattaa ylipäänsä opetellakin vaan sellaisia asioita, minkä parissa haluaa touhta. Kyllä, toi on tosi tärkeä pointti, just itsekin miettii omaa uraa, niin ei se ole todellakaan ollut silleen selvää, että mitä tässä tulee tekemään. Nyt kaikki on selvää. ei ole vieläkään, mutta just se, että on ollut aina selvää se, että mikä kiinnostaa. Että ne asiat on ollut siinä, että ei vitsi, että nyt kiinnostaa toi 10 vuotta sitten, että nyt ravinnosta kaikki irti, mitä siellä on saatavaa. Se oli vaan niin kuin se kiinnostus, mutta ei ollut mitään hajua, että mitä se voisi niin kuin vaikuttaa mun uraan tai mitä mä voisin tehdä sillä. Mutta just se, että keskittyä siinä hetkessä, mikä nyt on totta ja mikä nyt on tärkeää. Ja vaikka se, että siinä ei ole mitään järkeäkään, niin who knows siitä. Kun sä oot niin superoppia silloin, että jos joku toinen käy koulussa, niin se koko prosessihan on tosi korruptoitunut. Eli just, että eihän siellä opeteta välttämättä, mikä olisi niin kuin parasta tietoa, eikä ne ole välttämättä maailman parhaita opettajia. Ja siellä, jos mä nyt menisin vaikka ravitsemustiedettä opiskelemaan, niin kyllä siellä niin kuin margariiniteollisuus määräisi edelleen, niin kuin mitä siellä sanotaan. Mutta sama juttu se on kaikilla muillakin aloilla. Että siis jopa taloustieteessä niin kuin huomaa, että okei, että huomaa, että viimeiset 50 vuotta valtio on maksanut näiden taloustieteiden palkat, koska ne on vähän muuttanut sitä sanomaansa tälleen. Niin sitten taas, kun sä yksi opiskelet, tai siis oman intohimon mukaan, niin ensinnäkin sulla jää ihan kaikki päähän, koska sua oikeasti kiinnostaa. Sä saat valita sen mukaan. Ja sitten sä voit valita maailman parhaat, niin kuin, siis opettajat, että ketkä on niin kuin sen alan
huikeampia, niin sitten vaan sinne vaan. Mm. Ja sitten voi katsoa niinku eri näkökulmia, että se ei ole vaan se yksi paradigma, mitä opetetaan siinä koulussa tai korkeinta kaksi, vaan se voi katsoa ihan kaikki paradigmat tosi nopeasti. Ja esimerkiksi toi, me ollaan Halmetojan kanssa tosi paljon, Jaakko Halmetojan kanssa fiilistelty tätä asiaa tässä vuosien varrella, kun me huomattiin aikanaan, että hemmetti, me pystytään niinku oppimaan tosi nopeasti. Eli jos on joku ihan täysin uusi ala, niin ei me monta viikkoa, niin me pystytään niinku aika hyvin sille ymmärtämään se. Ja sitten Jake sanoi ihan suoraan tälleen, että kun että hänelle tulee, en tiedä saisinko sanoa, mutta siis tulee sellaisia tilanteita, missä hänellä on kaksi viikkoa niin kuin aikaa ottaa haltuun sellainen ala, mistä hän ei tiedä niin kuin yhtään mitään, mutta kun pari viikon päästä joku maksaa hänelle pari tonnia siitä, että hän pitää siitä luennon, ja hän pitää paremman luennon kuin ne proffat tai sen alan niin kuin ykkösnimet, joiden luentohinta on vain 400 € tai jotain tämmöistä. Ja toi on just se, että kun ei tarvitse ajatella inside the box, vaan just voi oikeasti niin kuin, se on niin hullu, kaikki toi niin kuin oppimis- ja opetusteknologia, se on kehittynyt niin nopeasti, ja sitten joku yliopisto ei ole vaan niin kuin huomannut sitä vielä, mutta sitten on olemassa tämmöinen, että koko ajan sä saat niin kuin paremmilla teknologioilla niin kuin parempaa tietoa nopeammin ja viihdyttämässä formaatissa ja kaikkea tämmöistä, niin se on niin hullu. Just silleen, että mäkin olen sanonut myös sitä, että jos nyt pitäisi ottaa joku ihan semmoinen ala, mistä en niin kuin tiedä yhtään mitä pitäisi ottaa haltuun, niin kyllä niin kuin viikon tai parin päästä mä pystyisin niin kuin puhumaan tosi mielenkiintoisia juttuja siitä. Ihan siis just sen takia, että totta kai verkostoakin on ja pystyisi niin kuin niiltäkin kyselemään muilta niin kuin intohimoisilta ihmisiltä, että mistä kannattaa niin kuin lähteä liikkeelle ja näin. Mutta ylipäänsä siis just se, että ei siinä pitkään mene, kun löytää ne tyypit, joilla on jotain niin kuin mielenkiintoista sanottavaa siltä alalta. Niin se on kyllä hullu. Ja mä nyt en tarkoita sitä, että mä voisin ottaa vaikka luomuviljelyn haltuun katsomalla jotain YouTube-videota tai lukemalla jotain kirjoja tai artikkeleita tai mitä ikinä, vaikka kuinka paljon niin kuin keskustelisi jossain nettifoorumeilla tai jotain, tai sellaisiin jotain Facebook-ryhmää, missä siitä puhutaan, niin sitten tullaan siihen tekemiseen. Mm. Että tietenkin sitten, jos haluaa osata oikeasti jotain, niin sitten tarvii tietenkin päästä tekemään. Juuri. Ja sitten se voi olla paljon pidempi prosessikin, mutta siinäkin taas voi niin kuin ihan siis ehkä sadasosaan tiivistää sen oppimisnopeuden, jossa on niin kuin hyvät mentorit ympärille. Sen sijaan, että itse vaan niin kuin pähkäilisi silleen, että mullakin yhden friendinkaan oli hiljattain sellainen tilanne, että hän halusi myös niin kuin lähteä tällaisiin, mitä itse elän niin kuin toiminimen kautta, että en ota palkkatuloja, vaan just toiminimellä, ja siinä on kaikenlaisia juttuja, niin sitten mä heti sanoin hänelle, että hei, et ei sulla tarvitse mennä puolta vuotta niin kuin näiden pähkäilyyn, vaan just, että me voi, otetaan niin kuin 1 tai 2 päivää, niin sitten sulla on nämä kaikki samat systeemit hallussa. Et toi on kyllä tosi hullu nykyään. Tota mä itse niin aina etin ja koitan järkätä muillekin, että ei menisi aikaa hukkaan, vaan saadaan jotenkin aina niin heti suoraan ne kaikki parhaat jutut ja parhaat mentorit kehiin ja kaikkea tämmöistä. Ja just, että mäkin tosi paljon vaivaan ihmisiä ihan ilmaiseksi. Saattaa olla huipputyyppejä, joten joku päivähinta on aika korkea, mutta sitten mä olen nyt, niin kuin, että hei, auta mua tässä. Ja yleensä jengi auttaa, koska niin kuin on kiva nähdä ja sitten samalla käännä jotain arvokasta läpi sen sijaan, että nähtäisiin ihan vaan ja pyörittäisiin peukaloita. Mm. Että on se crazyä. Ja sen takia tänä päivänä voidaan, niin kuin, jos sanotaan, että jotkut isot firmat on jäänyt vähän paikalleen, esimerkiksi just tälleen vaikka valmisruoka-ala, niin sitten me voidaan ottaa semmoinen porukka, että kukaan meistä ei tiedä mitään niin kuin mistään, että miten, tavallaan siis okei, jotain käsityksiä niin kuin ravinnosta ja näin, mutta just, että miten edes niin kuin ihan oikein yritys perustetaan, niin kellään meistä ei ole niin kuin mitään väliä, siis kokemusta edes siitä, että okei, mulla on joku toiminimi, mutta mä en varmaan edes tiedä, miten perustaa osakeyhtiö, tai silleen, niin sitten vaan alle vuosi menee, niin sitten nyt tämä on niin kuin ilmeisesti ruohonjuurissa ollut niin kuin kaikista myyvin tuote, ja seuraavaksi okei, K-kaupat, ja koitetaan sielläkin niin kuin pitää se sama, mutta just se, että pystytään tekemään vaikka niin kuin alle vuosi sitten, kukaan meistä ei niin kuin tiedä mistään mitään, ja sitten vuotta myöhemmin, niin me viedään ihan satanolla ihan kaikkia muita firmoja. Niin se on se, mihin tuo niin kuin superoppiminen niin kuin johtaa tänä päivänä, ja superoppiminen tarkoittaa sitä, että A, ensinnäkin ihan aito kiinnostus, ja sitten B, se, että skippaa kaikki, niin kuin vaan pelkästään parhaat, niin kuin niihin kiinnostavimpiin juttuihin ja kiinnostavimpiin opettajiin, mutta sitten vielä paljon nopeampi tapa on just se, että etsii niin kuin hyvät mentorit, ja se on se juttu. Että sitten just me ei tiedetä yhtään jostain vitsi jotenkin ihme juttujen laskemisesta, niin sitten otetaan päiviin kuin Simo Suohimen kanssa, ja sitten se kaikki toimii. Ja muuten olisi mennyt ainakin 1,5 vuotta niin kuin opetella, ja sitten okei, nyt se on selvä. Että tuo sosiaalinen pääoma tänä päivänä, niin se on niin sairasta, siis just mitä niin kuin netti ja muu on mahdollistanut.
todellakin. Ja just toi, mitä puhuit, että just mentoreiden tärkeys, kun meillä on kuitenkin tietty tietoisuuden taso, mistä me katsotaan asioita, ja sitten me ei pystytä kysymään niitä kysymyksiä, mitkä olisi tärkeä kysyä, mitkä ne pystyy ne mentorit sitten antaa, jopa ne vastaavat niin niihin kysymyksiin. Joo. Sen takia just se, että on ihmisiä, jotka näkee laajemmin sen asian, minkä sä haluat. Ja mun mielestä tosi tärkeä pointti korostaa, mikä mun mielestä näkyy aika paljon, että just se, että tehdään asioita. Että jengi tietää nykyisin myös aika paljon, mutta sitten tulee tosi paljon sitä, että jumitetaan sen tiedon kanssa, eikä uskalleta viedä sitä käytäntöön. Niin kuin tämäkin, tämä on konkreettinen fyysinen tuote, mikä tarkoittaa sitä, että te olette tehnyt asioita. Tämä ei ole vaan silleen nyt fiilistelytasolla. Joo, ja vienyt ne ihan maaliasti. Kyllä, se on kanssa, mikä monesti jää. Just näin. Ja varsinkin nykyaikana, kun se huomio hajaantuu niin moneen paikkaan, ja just se, että sä keskityt yhteen niin, asiaan totta. Ja viet sen loppuun asti, niin mun mielestä se on, nousee varmasti tulevaisuudessa enemmän. Nousee koko ajan. Ja just sekin, että mä tajusin silloin, että kun mä niin kun tein Susu-kirjan, josta on tulossa pian päivitetty versio, niin jotenkin tajusin just sen, että tämä on oikeastaan aika harvinaista nykyään, että pystyy itse, tai ylipäänsä, että joku pystyy tänä päivänä kirjoittamaan niin hyvän kirjan, koska tosiaan aika paljon niin distractionia myös tänä päivänä. Ja silloin niin sitäkin isompi suhteellinen arvo, että jos joku pystyy siihen, niin se niin voittaa isosti, koska moni ei pysty. Et moni, yhä useammalla on mahdollisuus, mutta sit yhä useammalla on myös kaikenlaista niin häiriöä siinä. Kyllä. On niin helppo tehdä, mutta on niin helppo jättää tekemättä. No, tai juosta niiden niin impulssien perässä. Kyllä. Ja just sekin, mitä mä tuossa aiemmin sanoin siitä superoppimisesta, niin just, että seuraa sitä mielenkiintoa, niin sitten kuitenkin ei seuraa sitä ihan minne vaan. Eli ei seuraa sinne kissavideoon kuitenkaan. Eli et se on kans silleen, ainakin mulle ollut silleen aika pitkä prosessi niin kuin oppia just se, että mikä on sellaista sydämen johdatusta, maailmankaikkeuden johdatusta, tai just niin kuin aitoa sisältä kumpuavaa suurta niin kuin mielenkiintoa, niin suurta, että se saa niin kuin tosi raskaatkin jutut tuntuu tosi kevyelle versus, että mikä on vaan sellaista, että no, tämä tuntuu kivalle, koska tämä on niin helppoa ja niin impulsiivista ja sellaista, että onpas kiva katsoa näitä tennisvideoita YouTubesta, että koska se on yllättävän samantyyllinen fiilis. Kyllä. Se on semmoinen sydämen johdatus ja huikea niin kuin flow, mikä tulee siitä, kun sä todella haluat jotain voimakkaasti. Kyllä. Niin, kyllä mä oon oppinut jossain määrin niitä erottaa ja varmaan opin vielä lisää. Joo. Ainakin itse, minkä oon huomannut, että se ero mulla on ainakin henkilökohtaisesti siinä, että mikä on se jälkipalaute. Ja just se, että jos mä katson semmoista, niin kuin mikä on pelkkää nautintoa, mutta ei vie sitä välttis eteenpäin. Ainakaan niin kuin jos mä liian pitkään teen. Että se on kivaa siinä, mutta puolen tunnin päästä mä oon tyhjä. Ja sitten taas, jos mä teen semmoisia, mitkä on oikeasti linjassa sen kanssa, että mitä mä oon täällä tekemässä, mitkä on oikeasti tärkeää saada eteenpäin, niin mä tunnen sen, että se täyttää. Että se on niinku tunnin kahden päästä, niin siitä on semmoinen täyttynyt olo. Että se sisäinen palkitsemisjärjestelmäkin niinku haluaa tukea sitä, että jumalauta, hikoile vähän, koska sä saat näistä paljon isomman palkinnon. Joo. Toi on hyvä. Ja sitten jotenkin just sanotaan, tai aivotutkijat sanoo just sitä, että jotenkin niinku biologia ei lähtökohtaisesti sille esimerkiksi aivoja arvosta niin kuin hirveän paljon tai mitä muutakaan ominaisuutta, että jos ei niitä lihaksi, jos niille ei ole käyttöä, niin sitten säästetään niistä ja silleen niin kuin näkyy meikä. Noin. Ja eli niin kuin, joo, se voi tuntua niin kuin mukavalle just silleen, no laittaa aivoja narikkaan niin kuin välillä kuuluukin ja tälleen, mutta just, että kyllä se vaan niin parhaiten, jos haluaa voida hyvin ja olla tosi terve, niin on tosi tärkeää olla niin merkityksellisiä haasteita. Nimenomaan siis haasteita, mutta niin merkityksellisiä, että se tuntuu tosi kivalle, että mahtavaa, että saadaan niin kehittyä nopeasti ja jotenkin elää siinä semmoisessa tietynlaisessa niin taikuuden tunteessa, kun sä teet jotain niin hullun vaikeaa, mutta silti haluat niin tehdä sen, niin sun on pakko kehittyä nopeasti ja löytää ratkaisuja tai sun on pakko oppia ajattelemaan, että miten mä saan tämän niin kuin puolen vuoden prosessin tiivistettyä kahteen päivään tai kaikkea tuommoista. Se on maagista, se on ihmeellistä ja sitä ei kyllä saa silleen, jos jotenkin jää vaan fiilistelemään. Kyllä. Joo, ja itsellä oli 4. luku, taisi olla uudessa kirjassa, niin miehen vuoro tuntea, niin siinä oli kappale, jossa on just yhteys merkitykseen, ja mä oon itse kokenut ton tosi tärkeäksi, jos miettii ihan hyvinvointiakin, että vaikka me tehtäisiin kaikki hyvinvointiasiat, mutta sitten jos meillä ei ole oikeasti semmoista, niin kuin missä me koetaan, että jumalauta, tämä on oikeasti se juttu, mitä mä oon tässä tekemässä, on se sitten perhe, on se työ, on se sitten tuottaa jotain tuotteita tai mitä tahansa sisältöä, niin se, että jos ei ole sitä merkityksen kokemista, niin se vei väkisin semmoiseen vähän silleen, että no,
mitä vittu mä teen tässä elämässä. Sitten kun se tosi on, niin se lyö niin paljon valoja päälle, että se tuottaa sitten. Ja toki niin siihen merkitykseen kuuluu usein ne haasteet, että se joudut oikeasti hikoilemaan niiden eteen. Mutta kun silloin kun se on, niin jotenkin tuntuu, että se laajentaa myös tätä omaa kapasiteettia. Joo. Musta tuntuu, että nykyään enemmän kuin ennen, niin on tämmöisiä vaikka ajanhallinta-ajatuksia olemassa ja just sitä, että miten olisi tärkeää olla tehokas ja kaikkea. Mutta sitten edelleen tuntuu jossain määrin niin aika usein unohtuvan se, että millään koko tehokkuuskäsite on täysin absurdi ilman sitä kontekstia, joka koostuu ennen kaikkea siitä merkityksestä. Eli just, että mähän voi olla tosi tehokas vaikka kissavideoiden katsomisessa, mutta se on niin täysin absurdi ajatus. Niin kuin, sehän kuulostaa ihan vitsille, että tehokas kissavideoiden, niin kuin, että mä katson niitä triplanopeudella ja saan niitä katsottua enemmän. Mutta toi, vaikka toi kuulostaa niin absurdille, niin tolleen se hirveän usein menee siis niin kuin kautta linjan. Mä näen sitä niin kuin koko ajan ympärillä silleen, ja jossain määrin itsessänikin ikävä kyllä, että niin helposti sitä koittaa olla tehokas jossain silleen, että sanotaan, että jos tämä menisi, jos mä olisin supertehokas tässä ja voittaisin tämän pelin ihan täydellisesti ja tämä niin kuin onnistus, mitä mä tässä nyt teen ihan täydellisesti, niin mitä tapahtuisi? Yllättävän usein jopa itsellensä vastaus voi olla silleen, että no ei yhtään mitään. Eli merkitys on silti tasan nolla, vaikka se jotenkin tuntuu jollain addiktiivisella tavalla kivalle katsoa niitäkin se videota tai saada tavallaan se, että jes, nyt sain taas yhden katsottua, että nyt on ollut tehokas. Mikä sulle on just nyt merkityksellistä? No tällä hetkellä siis ihan käytännön tasolla, niin kaikkein merkityksellisimmällä tuntuu nyt lähiviikkoja ajatellen niin tämä, että tämä lähtisi mahdollisimman hyvin liikenteeseen, koska tässä on nyt kuitenkin kokonainen ala starttaamassa. Että jos tämä lähtee superhyvin ja tämä pysyy tarpeeksi pitkään niin kuin ykkösenä kaikissa myyntikanavissa ja näin, niin sitten se on viesti koko alalle ja nykyisille ja tuleville toimijoille, että hei, että nyt kuluttajat ymmärtää laadun päälle, nyt tulkaa mukaan kilpailemaan. Ja sitten se koko niin kuin diskurssi sillä alalla, sen alan sisällä tulee muuttumaan. Et sen jälkeen kukaan ei pysty enää sanomaan sille, että joo, ei, pakko saada toi hintapisteen sille, että ei ne kuluttajat, ei ne maksa toi enempää, niin kuin näin. Et se on mulle ylimääräisesti niin kuin merkityksellisintä tällä hetkellä. Ja siis joo, mulla on niin kuin prosentin osuus tästä firmasta, ja sitten joo, saan sieltä niin kuin palkkaa ja näin, mutta niissä se niin kuin merkityssisältö ei ole niin kuin ikinä hirveän suuri noissa niin kuin raha-asioissa. Kyllä se merkityssisältö pitää olla niin kuin paljon isompaa ja laajempaa ja syvempää ja tärkeämpää. Rahaa tulee ja menee ja silleen. Mutta toi on se ihan, koska koko mun uran mä oon kuitenkin tehnyt tuota samaa työtä, eli just koittanut muuttaa niitä käsityksiä sinne laatutietoisempaan suuntaan sekä siellä niin kuin kuluttajapuolella että tuottajapuolella ja ylipäänsä koko markkinoilla nostaa sitä niin kuin tietoisuutta sinne, että tällä laadulla on merkitystä ja me voidaan pelastaa maailmaa, jos vaan niin kuin aletaan ymmärtää sitä ja panostaa siihen enemmän ja kaikkein tämmöistä, niin nyt just tällä hetkellä on niin kuin isommat vipuvarret, isommat mahdollisuudet siihen lähiviikkoina kuin koskaan aiemmin mun uralla, koska tämä on nyt eka kertaa niin konkreettista, että joo, totta kai silloin kun vaikka kirja tuli, niin sitten oli myös semmoinen etsikkoaika, että sitten mä monta viikkoa, jopa kuukautta panostin siihen, että se lähtisi hyvin, koska tämä on niin vallankumouksen kirja, mikään media ei suostunut millään tavalla mainitsen siitä, vaikka toimittajat halusivat kirjoittaa ja näin, että on semmoinen, niin sitten mä ajattelin, että jos mä silti saan tämän niin kuin vaikka liikkeelle hyvin, niin sitten se on myös semmoinen tietynlainen niin kuin signaali, että okei, että asioita voi tehdä niin kuin myös näin, ja että tämmöinen sanoma, mistä niin kuin media vaikenee täysin, niin silti ihmiset voi ottaa sen niin kuin hyvin vastaan, mutta tämä on silti paljon isompi juttu, ihan sikana isompi juttu just sen takia, että toi on kuitenkin vaan kirja, mutta nyt ollaan niin kuin ihan oikeasti ruokamarkkinoilla ja ihan siellä niin kuin täysin ytimessä, ja seuraavaksi mennään K-kauppoihin ja kaikkea tämmöistä näin, niin nyt on mahdollisuus muuttaa vaan niin kuin koko tätä alaa ja kulttuuria ihan hulluna enemmän kuin koskaan ennen. Ihan mahtavaa kyllä, ja pakko sanoa tuohon väliin niin kuin se, että nyt jos mietin, mitä sanoin 10 vuotta sitten Kuusamossa, kun vedin ensimmäisiä ravintokursseja, niin muistan sanoneeni aika monesti sen, että jos te ostatte kaupasta luomua, niin se luomu tulee sinne lisääntymään, mutta jos sinne ei kukaan mene ja osta sitä tai vaadi sitä, niin se ei tule lisääntymään. Ja tässäkin nyt, jos miettii vaikka meidän hommia, niin jokainen pystyy tukemaan. On se sitten, että ostaa ketokamua, vinkkaa siitä, tai sitten esimerkiksi tätä podcastia tai meidän kirjaa, ja että just pienellä vinkkaamisella, kyllä, pienellä effortilla ja pienellä semmoisella heittäjällä, että hei vitsi, tämä on oikeasti hyvä juttu. Miksi tämä on mun mielestä tärkeää on se, että kun tosi tärkeä. Meillä on tosi paljon ihmisiä, jotka on kiinnostunut vaikka siitä, että meillä olisi puhasta ruokaa, meillä olisi vitsi puhtaampi maaperä ja puhtaampia ilmaa, mikä on kohtuupuhasta edelleen, mutta siis pointtina on se, että niitä ihmisiä, joilla kiinnostaa nämä asiat, on tosi paljon.
Mutta samaan aikaan se on tosi paljon ihmisiä, enkä halua syyllistää, tämä on enemmänkin mun mielestä semmoinen huomio vaan, että ne on passiivisessa tilassa. Että ne ei tee mitään sen eteen, että se asia etenisi, vaikka se on niille tärkeä. Kyllä, koska ne ei usko, että ne voi tehdä. Kyllä, juuri näin. Tai ne ei tiedä. Juuri näin. Että sen takia, että on niin tärkeä niin aina sanoa uudestaan, että helposti voisi tulla sellainen, että no, tarvitsi tuota? Joo, tarvii sanoa uudestaan, kyllä. Niin kuin, meille suomalaiset pitää sanoa, koska me ollaan ihan pienestä asti kasvettu siihen maailmaan, että kun sä oot lapsi ja sä haluat vaikka silleen kaikkea tälle älä kaada sitä vaan siihen, älä, niin kuin näin. Ja totta kai jossain määrin pitääkin tehdä silleen. Ja sitten koulussa just silleen, että sä haluat jotain riehua silleen, ei kun istu pulpetissa ja näin. Ja me tosi tiukasti, tosi tiukasti kasvatetaan niin monella tavalla siihen staattiseen maailmankuvaan, että maailma on staattinen paikka, johon sun pitää yrittää mahtua. Että homma, niin kuin, siis joku tutkinto ja sitten homma työpaikka ja näin, ja koita pysyä siinä. Ja ne työpaikat ei ikinä, niissä ei ole pointtina muuttaa mitään. Edes niissä johtoasemissa ei yleensä ole silleen pointtina muuttaa mitään, vaan vähän niin kuin suorittaa sitä johtamista jonkun 100 vuotta vanhan sapluonan mukaan ja näin. Niin sitten taas, niin kuin se Carol Dweck kirjoittaa siinä, onko se nyt Growth Mindset-kirjassa vai mitä, että just kun on olemassa tämä niin kuin kasvun asenne Growth Mindset ja sitten on olemassa se niin kuin Static Mindset ja myös niin kuin maailmankuva ylipäänsä, niin mä itse huomaan, että hirveän monet asiat elämässä muuttuu just sillä, että jos pystyy muuttamaan sen oman tavallaan maailmankuvan tasolla jo sen, että miten näkee sen asian tai tilanteen, niin sitten ylipäänsä koko elämä muuttuu ihan käsittämättömän paljon, jos muuttaa, vaihtaa sitä staattista maailmankuvasta siihen dynaamiseen maailmankuvaan. Että, eli että kaikki, jos aiemmin ajatellut silleen, että ei, niin kuin aina Suomessa sanotaan, että ei yksi ihminen pysty vaikuttamaan, niin vaihtaisin sen siihen, että hemmetti, niin jos mä juon tämän tyhjäksi, niin sitten tällaisen tyhjään mä vaikutin. mutta sitten just, että varsinkin markkinoilla, kun, että jos ostaa jonkun tai antaa omaa huomiota jollekin, tai sitten jopa jakaa eteenpäin suuntaa toisten huomiota siihen ja näin. Ja jos ne on tosi hyviä asioita silleen, että niissä on potentiaalia semmoisen kunnon ketjureaktio, että tämä ei vaikuta hirveästi juoksumatta vai en, tai ehkä jonkun butterfly-efektin kautta ehkä, en tiedä, mutta se on niin kuin ihan selvää, että esimerkiksi tässä, just minkä takia mä oon tästä nyt niin innoissaan, niin on se, että se on niin hyvä tuote, ja just toi kansi ja brändi, ja kaikki toimii niin hyvin, että jokainen, joka ton ostaa tai kertoo sitä eteenpäin, niin sillä voi olla niin kuin miljoonakertainen efekti lopulta, koska se voi lähteä niin kuin ketjureaktion tavoin silleen, että sitten se sun kaveri, joka kuulee, niin sekin tykkää siitä, jopa niin paljon, sekin kertoo eteenpäin, kaikkea tämmöistä, niin. Mut joo, siis toi on ainakin siis niin, mun elämässä vaan semmoinen, niin mä en ihan oikeasti jaksaisi elää, jos mä kokisin, näkisin, uskoisin, että jotenkin, että maailmaa ei voi muuttaa. Että mä haluan muuttaa sitä ihan joka päivä ja sitten vaan kehittyä vielä paremmaksi siinä ja koittaa tehdä se niin kuin nopeammin ja saada entistä parempia ketjureaktioita aikaan ja entistä tarkemmin niin kuin osata nähdä jotenkin, että missä ne pullonkaulat on, miten ton ketjureaktion saisi niin kuin toimia vielä paremmin ja tälleen, jotta sitten tämän elämän aikana voisi ehtiäkin niin kuin aika pitkälle siinä. Ja en halua kuulla niin kuin mitään, tai ainakaan ottaa vakavasti mitään sellaisia, kun joku sanoo jotenkin, että no, kyllähän sitten yksi ihminen jonkin verran, mutta ei, kyllä noiden ketjureaktioiden kautta, niin jokainen voi muuttaa niin kuin koko maailman silleen, että se lopputuloksena se maailma on ihan eri, koko maailma ihan erilainen kuin, että jos kyseinen tyyppi ei olisi vaikka ikinä elänyt. Toi on semmoinen, mikä olisi kiva tavallaan, jos kaikki suomalaiset saisi niin kuin tollaisen koulutuksen jo ihan pienestä asti, ja vaikka vanhemmat ja kaikki sanoisi niille niin kuin ihan alusta asti, mutta nyt tässä next best option on se, että nyt puhutaan vaikkapa tässä siitä, ja sitten näytetään niin kuin esimerkillä, että niin kuin tehdään sellaisia juttuja, mitkä ihan tosi selkeästi niin kuin muuttaa maailmaa. Kyllä, hyvin sanottu. Oli joku ajatuskin, mutta ehkä se tulee vielä tässä. Niin, siitä piti vielä mainita. Se tulikin jo tuossa, mutta mielestäni se on hyvä tuoda esille, että miten paljon se uskomusmaailma vaikuttaa siihen, että mitä me tehdään. Koska jos siellä on alun perin semmoinen ajatus, että vaikka niin kuin sanoit, että ei me pystytä muuttamaan, niin ethän sä tee silloin mitään. Että ne niin kuin teot jää silloin poissa, koska se uskomusmaailma jo sanoo, että ei se kannata. Sen sijaan, jos siellä on se, että mä pystyn, niin kuin säkin sanoit, että muuttaa joka päivä maailmaa, niin sun uskomusmaailma... Ja vaikka pystyn, niin voi kehittyä sinne joka päivä. Kyllä, mutta just se, että kun sulla on se usko siihen asiaan, niin sä myös teet asioita, mitkä mahdollistaa sen, että se maailma tulee muuttua. Jälleen kerran ne samat konkreettiset asiat, ne stepit. Että just se, että mitä sä teet ja miten liitoksissa se on siihen, että mihin sä uskot. Joo, ja just, että vaikka siinä tulisi tehneeksi miten raskaita asioita, niin ne ei tunnu yhtään raskalle, koska se, että kun sä voit vaikuttaa johonkin ja muuttaa jotain, niin se on innostavaa. Se on samalla tavalla kuin lapselle on innostavaa mennä hiekkalaatikolle ja se pystyy muuttamaan sitä hiekkalaatikkoa. Jos se ei pystyisi muuttaa, jos se ei pystyisi niinku tekemään siellä mitään, niin sittenhän siinä ei olisi mitään pointtia mennä sinne. Mutta hirveän monet aikuiset on ikään kuin niitä lapsia, jotka
tavallaan niin kuin luulee olevansa kädettömiä, luulee, että en mä pysty tarttumaan tuohon ja en mä pysty tekemään tota, niin kuin hiekkakakku, että mä nyt kävelen tätä ympyrää tässä ympäri tai juoksen tässä oravan pyörässä tai jotain, ja sitten jossain vaiheessa pääsen eläkkeelle. Mutta että, totta kai siis lapsikin, jos siltä vietäisi niin kuin kokonaan se oma agency, eli se niin kuin toimintamahdollisuus, niin siitä tulisi täysin apaattinen, mutta se kuvaa niin kuin melkein kaikkia meitä aikuisia, ikävä kyllä. Ja mähän on siis ihan koko ajan töissä, ja verottaja tykkää, sen ei tarvitse hirveästi niin kuin, laskuttaa meikältä mitään, koska kaikki mitä mä teen, niin se on niin suoraan perusteltavissa siihen, että jokainen kilometri, mitä mä ajan nykyään, niin se on bisnesajo, niin kuin just tänne ajaminen. Koska mä oon niin kuin se aikuinen, joka leikkii siellä hiekkalaatikolla silleen, että mä en ole menettänyt sitä mun agencyä, vaan just, että kaikki mitä mä teen, se on koko ajan vaikuttamista, se on koko ajan kehittymistä ja vielä mielellä myös niin kuin kivaa ja ehkä taloudellisesti kannattavaa ainakin välillä ja kaikkea tämmöistä. Ja se on niin kuin, toki on ihan täysin mahdollista kaikille. Ja se on loppujen vaan mainitsista kiinni tai siitä, että miten niin kuin, maailman pystyy näkemään. Ja se on kyllä hurjaa. Kyllä. Ja tuossa itse tuli sellainen ajatus mieleen, että mulla on 2 lasta, toinen on siis 1,5-vuotias ja toinen 6-vuotias. Ja jos mä itse yritän laittaa ne lapset leikkimään jotain leikkiä, niin ei sitä oikein tule mitään. Sä lähtee niiden omasta agencystä. Mutta sitten just kun antaa tilaa ja antaa mahdollisuuksia, esimerkiksi aina kun lähdetään tuonne luontoon, niin ei ole mitään ongelmia, koska ne saa itse luoda sen. Kyllä. Ja sitten jos miettii meitä aikuisia, niin ei me olla hirveän paljon erilaisia. Jos joku meille sanoo, että sulla pitää tehdä näin ja näin ja näin se työ, niin se on ihan sama kuin mä siellä aikuisena tuun ja sanon, että nyt lapsi, sä teit näin, koska minä haluan. Että just siinäkin se, että vapaus luoda, toi oli mun mielestä hyvä mielikuva, että sä meet sinne omalle hiekkalaatikolle ja sä alat luomaan. Ja sä luot niillä omilla käsillä ja sä näet, että tää niinku oikeesti on mun luomus. Kyllä, kyllä. Siis se vaan, niin, kaikki toi niin kuin kertoo karua kieltä elämän tarkoituksesta. Silleen, että meidän on tarkoitus niin kuin tehdä asioita, mitkä lähtee meistä itsestämme. Nyt kaikki meissä huutaa sitä samaa sanomaa koko ajan ja sitten me luetaan jotain löyppejä ja kuunnellaan tai opettaja jossain koulussa ja sitten me ei niin kuin nähdä, että mistä elämässä on kyse. Ja se on hullua. Aikamoista. Aikamoista meininkiä kyllä. Pakko kysyä sitä vähän tämän vuoden meiningeistä. Sä oot ihan varmasti jonkin verran tutkinut asiaa, niin jos lähtee ihan siitä liikenteeseen, että miten sä näet tämän vuoden? Mitä täällä on tapahtunut tässä maailmassa? No mä oon nyt vähän niin kuin unohtanut sen, koska aluksi silleen, että just, että mitäs kaikkea tässä tapahtuu, ja selvittänyt niitä tosi paljon, ja sitten selvittänyt vähän lisää, ja ollut ihan silleen, niin kuin, aika kaikenlaisten juttujen pauloissa, mutta sitten, kiinnostus vähän lupahtanut, että en mä välillä vähän niin kuin kuulee silleen, että jossain on jotain, silleen, mutta jotenkin ei sitä niin kuin itse huomaa missään, ja en mä sitä silleen ajattele, että varmaan jos mä pelkäsin jotain koronaa ja sen talousvaikutuksia, niin en mä varmaan Tesla olisi nyt ostanut ja kaikkea tällaista, mutta ei, niin kuin, en oikein tee niin kuin niillä mindseteillä mitään, mitä tässä niin kuin yritetään nyt kaikille ihmisille tuputtaa, että mene suppuun ja laita vielä maski päähän sinne. Jotenkin tuntuu, että siinä on se sama ilmiö, että hyvin semmoiseen passiiviseen rooliin jälleen pyritään saamaan, että sen sijaan, että siinä olisi jotain niin kuin esimerkiksi aktiivisuutta vaikka siihen, että miten me voidaan tehdä omalle hyvinvoinnille, mitä me voidaan tehdä meille immuniteetille, mitä me voidaan tehdä sillä meidän elämällä silloin, kun vaikka tulee näitä muuttuvia tekijöitä. Että semmoisen niin kuin aktiivisempaan rooliin mun mielestä on aika vähän ollut semmoista kannustusta. Joo, siis se pitää itse löytää niin kuin eri lähteistä, että jotenkin millään valtarakenteella ei ole niin kuin insentiivi vähentää omaa suhteellista valtaansa vahvistamalla muita. Niin se vaan on. Ja sen takia mä en kiinnosta, mitä instituutiot sanoo. Mä kiinnostaa, mitä ihmiset sanoo. Ja mä kiinnostaa ihmisten väliset suhteet ja yhteisöt ja verkostot ja kaikki tällainen. Mutta yleensä, kun siihen tulee joku byrokraattinen hierarkia instituutti, niin mä heti tiedän, että okei, tuolla ei varmaan ole hirveän hyvä meininki. Ja sieltä ei todennäköisesti niin kuin tule mitään, mikä olisi ihan täysin todellista. Että siinä on aina joku agenda niin kuin tosi voimakkaasti taustalla. Ja just, että toi tyyppi, joka tuossa nyt puhuu, niin sillä on miljoona juttua, mitä se ei saa puhua ja tälleen. Niin mä en yhtään kiinnosta oikeastaan niin kuin mitään, mikä joku instituutio sanoo, paitsi välillä mä saatan silleen just silleen vähän niin kuin ihan vaan mielenkiintoista katsoa, että no katsotaan nyt, mitä se WHO sanoo, mutta silleen sit on hauska vaan niin kuin etsiä niitä reikiä niissä argumenteissa. Mikä on sun oma panostus nyt, jos miettii niin kuin immuniteettiin, niin ootko miettinyt sitä sillä, vaan tuleeko se niin luonnostaan, että ei sitä tarvitse miettiä enää? Joo, no en ole varmaan muuttanut mitään, paitsi sitten vaan ehkä ollut vähän tietoisempi siitä, että muistaisi laittaa sitä, tai ottaa niin kuin jodia, seleni, sinkki. No, on niitä varmaan, niin ei ole hirveästi kyllä muuttunut. Mutta noin hivenaineet on mulle se
tärkein kulmakivi siinä tälleen, niin tällä puolella. Ja sitten totta kai just toi, että niin kuin, ulkoilu ja luonto ja aurinko ja sellaista on tietenkin niin kuin, isoja. Ja ei se ehkä immuniteettiin liity, mutta nykyään mä, jos mä huomaan, että kaupungissa ei nuku niin hyvin, niin sitten mä nukun aika paljon niin kuin jossain muualla. Hmm. Uni, semmoinen perusasia, niin onhan se nyt niin kuin, ihan älyttömän iso, että sanotaan, että jos niin kuin, nukkuisi koko ajan vähän huonosti, niin ihan sama vaikka hivistelisi ruoalla, niin, ei ainakaan immuniteetti eikä mikään muukaan toimisi hirveän hyvin. Kyllä. Näin se vaan menee, että unesta ne perusteet lähtee liikenteeseen. Mainitsit jodin tuossa, niin miksi jodi? Jodi on semmoinen, mitä niinku immuunijärjestelmä koko ajan käyttää, jos tarvii jotain kötistää. Ja sillä myös niinku desinfioidaan haavoja. Ja sit se on myös semmoinen, mitä niinku Suomen maaperässä ei ihan hirveästi ole. Et esimerkiksi Sovijärvi on sanonut, että kun se yleinen suositus on, että saisi päivässä 160 mikrogrammaa jodia. Sitten tässä jotkut japanilaiset on saattanut saada niin kuin vaikka 100 kertaa enemmän jostain levästä ja tälleen. Mutta Sovijärvi, kun on noita mittailu paljon ja ollut potilaita ja näin, niin sanon, että kyllä niin kuin yleensä suomalainen tarvii vähintään 300-400 mikrogrammaa päivässä jotain lisää, että se saa ne niin kuin edes just normaaleille tasoille ne joditasot. Miten sä itse otat jodi? Otatko sä pullosta vai levänne? Yleensä mä käyn yliopiston apteekista semmoista jodispriitä, mitä otetaan mukaan vaikka etelän matkalle. Se maksaa ehkä 4,5 euroa ja sitten sä teet jonkun jodiläisken tai yleensä jodisydämen tai jonkun johonkin kämmeneen tai jalkapohjaan, eli missä on niin kuin, ohut iho. Ja sitten ammattilaisilla se säilyy siinä monta päivää, maksimissaan jopa viikon, koska niiden keho on jo suht jodikylläinen, niin se ei niin kuin vaan imestä niin helposti sisäänsä. Ja sitten taas aloittelijoille ja myös mullakin välillä, jos on unohtunut pitkässä aikaa, niin ei se kestä montaa tuntia, kun se on vaan niin kuin, mitä ihmettä, mihin se hävisi. Niin kuin, että se keho vaan niin kuin imee sen, se on niin nälkäinen jodille se keho. Ja olisi ihan hauska, jos mulla olisi tässä se mukana, niin voitaisiin vaikka testatakin, mutta kyllä se niin kuin melkein kaikilla se on ihan sairaan nälkäinen se keho sille jodille. Mm. Että se on yksi semmoinen tosi yleinen muutos Suomessa. Mm. Eli voi itse tehdä tällaista mittausta, että pistää vaan ja katsoa, että mitä se imeytyy. Niin siis ei ole sillä lailla tieteellinen, niin kuin nykyään kaikki pitäisi jotenkin olla, mutta eipä maksakaan juuri mitään. Että ei mua kiinnosta sille pelata niiden instituutioiden pussia, että jos ne niin kuin luo jonkun uskomuksen, että kaiken pitää olla tällaista tieteellistä, eli superkallista, eli super, niin kuin hankalaa sellaista, mistä heille tulee niin kuin rahaa ja valtaa, niin en mä halua pelata sitä peliä. Että jos mä pystyn ilmaiseksi tekemään jotain, mikä toimii hemmetin hyvin, niin sitten ihan sama, mitä ne sanoo. Hmm. Joo, ja toi on mun mielestä tärkeä pointti, koska monet asiathan on oikeasti ilmaisia, mitkä tukee kaikista eniten meidän hyvinvointia. Joo, ja toikin on semmoinen vanhan kansan kikka. Hmm. Niin kuin. Ja ilmeisesti, siis yksi kaveri sanoi, kun hänellä oli niin kuin naisystävä Venäjältä, eli sieltä niin kuin tosi köyhältä maaseudulta jostain, sieltä niin kuin Karjalan jostain, niin et jotenkin, että heillä on ollut siellä niin kuin iäti ajatus joku tommoinen, että he pistää just jotain tämmöistä samanlaista niin kuin jodia iholle, ja sitten heillä on joku toinenkin, mutta siinä se oli vähän lost in translation, että me ei pystytty selvittämään, mikä se toinen juttu oli, ja näin. Mutta tosi paljon kiinnostaa just tuollaiset vanhan kansan keinot, että yleensä silloin, kun ihmisillä on se, just se oma agency tai omat insentiivit, siis just vaikka se selvitä jollain ihmisillä ja kansalla ja näin, niin sitten yleensä ne niin kuin suosii juttuja, mitkä toimii. Ja sitten taas, kun niillä on ihan hullut byrokratiat ja ihan hullut kaikenlaiset poliittiset ja organisatoriset niin kuin insentiivit ihan sekaisin ja näin, niin sitten ne sanoo lopulta, mitä niiden niin kuin pitää sanoa tai jotain tällaista. Ja silloin saadaan just kaikkea tällaisia ratkaisuja, että jos tavallaan jotkut antropologit tutkisi tulevaisuudesta niin kuin nykymaailmaa, niin ne on sille, että hetkinen, että mitä tässä, missä vaiheessa tämä niin meni pieleen, että yhtäkkiä ne rupesivat niin lapsille syöttää jotain ritaliinia, jotain niin amfetamiinijohdannasta ja tällainen, mikä juttu täällä, että niin mikään tavallaan tämmöinen semmoinen kulttuuri, missä ihmiset niin itse peritse aika pienissä yksiköissä ja siinä niin oman tavallaan sen niin yhteisön ja verkoston ja tämmöisen ja niiden omien suhteiden kautta tavallaan niin kehittelee niin asioita ja jakaa tietoa toisille ja näin, niin Ei siinä yleensä, ei niin sukupolvet toiselle niin niitä kaikkein huonompia ideoita siirrettää. Jos siirtää, niin sitten siitä kyllä sitä ehkä parin sukupolven jälkeen niin kuulla ihan hirveästi. Mutta sitten niin kuin, byrokratiakin on lopuksi niin jossain määrin aika uusi asia. Siis se, että kaikki on niin täysin byrokratisoitu, että kaikki on niin politisoitu ja kaikissa on joku hullu niin organisaatiohierarkia taustalla ja kaikki on niin jotain virallista yhdistystä ja kaikkea tämmöistä. Ja niissä on aina jotkut kummat rahoituskuvit taustalla ja mitä kaikki, niin se on tosi uutta ja se on alkanut viedä asioita todella niin kuin kummasti pieleen viimeisten sukupolvien aikana. Et en mä usko, että tuolta niin kuin mitkä antropologit löytäisi niin kuin mitään aiempia niin kuin sukupolvia tai kansoja, jotka olisi ruvennut niin kuin syöttämään lapsille niin kuin amfetamiini, jos ne on vähän liian iloisia. Tai, siis,
tosi. Että me pystytään siihen nykyään, me pystytään tekemään siitä niinku virallisesta totuutta, ja me pystytään tekemään siitä jopa sellaista, että joku voi saada potkut, jos se ei niinku lähde siihen hullutukseen mukaan. Ja noita niinku miljoona muutakin. Silleen. Tai just esimerkiksi se, että me ollaan annettu jollekin rokoteteollisuudelle immuniteetti, tai siis syytesuoja. Ja silleen, että okei, vähän niin kuin, että no annetaanko seuraavaksi vaikka autoteollisuudelle silleen, että vaikka toi niin syttyisi saman tein tuossa palamaan, ja mä kuulisin siihen tai jotain, niin mun omaiset ei saa hakea minkälaisia korvauksia niiltä. Ja sitten vielä tehtiin semmoinen päätös, että itse asiassa, jos siitä tehdään joku ilmoitus, niin sitä ei itse asiassa edes niin kuin merkata mihinkään, eikä niin kuin laiteta eteenpäin. Sitten ihmetään, että miksi näiden autojen tämä laatukontrolli on jotenkin nyt viime aikana vähän huono. Mistä tämä voi johtua? Silleen. Mutta että kaikki tämmöinen niin maalaisjärki on periaatteessa, tai siis se häviämä. Mä niin kuin näen sen jatkuvasti silleen, just yrityselämässä, että jos siellä alkaa olla niitä monimutkaisia sopimuksia, monimutkaisia niin kuin tämmöisiä ihmevaltakuvioita, että, niin ihmistä tulee semmoisia, että ne alkaa puhua just sitä, mitä ne voi puhua, ja mitä ne niin kuin ajattelee, että niiden täytyy puhua ja näin. Ja sitten varsinkin tänä vuonna, kun on tapahtunut kaikkea, niin paljon törmää myös ihmisiä, jotka sanoo just niin kuin sitä, että niin kuin tekisi mieli puhua, mutta ei voi. Että tavallaan nykyään on tietyllä tavalla jopa enemmän konformismi kuin ennen just siinä, että ihmiset on niin sidottuja siihen, ja että jotenkin, että mitä ne voi sanoa, mitä ne ei voi sanoa ja kaikkea tämmöistä. Ja silloinhan se lauma niin kuin juoksee vaikka kalliolta alas kielekkeeltä, jos kukaan ei voi sanoa, että toi on huono idea. Ja tänä päivänä melkein kaikki, jotka on niin kuin jossain virallisessa työelämässä, niin vitsi, että niiden niin kuin huulet on sidottu. Se on ihan sairasta. Ja sen takia mä itse olen yrittänyt ja yritän edelleen, on jo 12 vuoden ajan niin kuin ollut se yksi isompia niin kuin keinoja mulla siihen maailman muuttamiseen on ollut saada mahdollisimman monia pois just tuosta matriksista. Eli mahdollisimman paljon niitä piuhoja katki silleen, että ei ole enää mitään sellaista piuhaa, minkä katkeamista sun pitäisi pelätä, jos sä avat suus tai jotain. Mm. Ja sen takia just tässäkin mä sanoin heti, että joo, että mitä hullumista aiheesta puhutaan sen parempi vaan, koska mulla ei ole niitä piuhoja enää. Mä oon tehnyt omaa työtä sen eteen niin kuin just siis yli 12 vuotta silleen, että tänä päivänä niitä ei oikeasti enää ole, että niin usein silleen, tai ei usein, mutta siis vieläkin saattaa joskus just kuulla jotain just sellaista, niin kuin, että miten sä voit tehdä, mitä sä voit tehdä, no voisit säkin, jos sulla ei olisi niitä piuhoja kiinni. Niin, että voisit säkin, jos sä et olisi tuossa virassa. Tai voisit säkin, jos sä et olisi tuossa paskassa parisuhteessa, missä se toinen niin kuin vastustaa sun kehitystä ja niin kuin vapautumista ja laajenemista. Ja silleen. Tai voisit säkin, jos sä niin kuin lakkaisit tavallaan tarviimasta sun sukulaisten hyväksyntää. Sekin on ihan vaan niin kuin sisäinen juttu. Ja silleen, että tai just, että voisit säkin, jos sä vaan katkaisisit kaiken riippuvuuden niin kuin jostain ihmisistä, jotka ei edes välitä susta. Hmm. Mutta hirveän monilla meillä on niitä ihan järkyttävän paljon, että me ei niinku ymmärretä, se ei kuulu meidän peruskoulutukseen, vaikka joku neuvotteluasemien tai neuvotteludynamiikan tai valtadynamiikan tai minkään tämmöisen ymmärtäminen, niin sitten me helposti niinku jäädään silleen, että vähän niin kuin, että huonointa, mitä voi tehdä ylipäänsä elämässä niin kuin omalle asemalle, omalle neuvotteluasemalle, on laittaa niin kuin munat yhteen koriin, sellaiset munat, mitkä on tosi tarpeellisia. Eli just, mä tiedän, siis ihmisten esimerkiksi tulot tulee yleensä yhdestä lähteestä. Se on tosi huono idea. Siis se on niin huono se neuvotteluasema, että sitten tarvitaan jotain ammattiliittoja niin kuin edes vähän yrittää niin kuin tasapainottaa sitä neuvotteluasemaa niiden työnantajien kanssa. Työnantaja se tekee niin kuin ilmoituksen, että hakekaa meille töihin, ja sitten tulee 100 hakemusta, ja sitten ne saa ihan täysin niin kuin valita, kenet sieltä ottaa. Ja sitten, mutta et, no, siis niin, mä en ikinä niin kuin ite enää menisi mihinkään niin kuin yhteen. Tai yhden, mä en jäisi niinku yhden varaan niinku missään, mitä mä oikeasti tarviin. Ja se on semmoinen niinku iso osa just sitä, että sit mulla ei ole mitään sellaista piuhaa, minkä joku voisi katkaista ja mulle kävisi huonosti. Että toi on semmoinen niinku ihan supertärkeä strategia mulle, että jos joku mun tämänhetkinen työantaja nyt säikähtäisi tästä, että vitsi, tässä puhuttiin jostain Teemun hiuksista ja parrasta ja ei noin voi puhua ja tälleen, niin sit mä olisin silleen, että goodbye, niin kun, että jos te ette tykkää tästä, niin ihan mä tosi mielellään vien tämän oman kontribuutioni ja niin lahjani ja intohimoni johonkin muualle, että perustan jonkun, tai siis no, mulla on koko ajan liikaa, silleen tavallaan liikaa projekteja, että nytkin mä tällä hetkellä tulee tuloja 5 eri lähteestä ja sitten niistä no 3 on tällä hetkellä, mä yleensä koitan pitää 3 olisi niin kuin aktiivisia, mutta käytännössähän sitten helposti tulee tehtyä vähän muutakin ja näin. Välillä on vähän silleen, no vaikka unet jää vähintään jotain tällaista, mutta kuitenkin. Mutta että mä oon sanonut niin kuin pariin jo nyt, että mä en vaikka niin kuin loppukuusta tai ehkä edes parin kuukautta en pysty oikein tekemään. Mutta että siis koko ajan mä parannan mun neuvotteluasemaa just sillä, että mä tunnen koko ajan enemmän jengiä ja niin kuin kehityn kaikessa, mitä teen, ja kehityn niin kuin ihmisenä, yritän kehittyä niin kuin mahdollisimman nopeasti, ja
en kasvattaa sitä mun vaikutusta tässä maailmassa ja kaikkea tämmöistä. Mutta että se on niin sääli nähdä, niin kuin, että jotkut, vaikka lapsuuden kaverit, niin ne jää siihen, missä ne pienenee vuosivuodelta. Ne niin kuin vanhenee vuosivuodelta. Niistä tulee tylsempi vuosivuodelta, niistä tulee ahdasmielisempi, koska niillä on ne piuhat kiinni, mitkä estää niitä esimerkiksi saamasta jonkun niin kuin omalaatuisen ajatuksen. Kun on tarpeeksi pitkään ollut sellaisessa tilanteessa, missä sua rankastaisi tosi pahasti, jos sä saisit jonkun omalaatuisen ajatuksen ja auta armiassa, sanoisit se vielä ääneen ja sille, varsinkin niin kuin liittyen rahaan ja just niin kuin ammatilliseen kontekstiin, niin se on just vähän niin kuin, että mitä ikinä teet, niin siinä susta tulee parempi. Jos ihminen tekee työkseen sitä, että se niin kuin välttää niin kuin tuomasta esiin sitä, mitä se sisältä nousee ja tälle, niin siitä tulee tosi hyvä siinä ja siitä tulee lopulta niin hyvä siinä, että se ei edes pysty enää mihinkään muuhun. Ja se on tosi surullista nähdä, kun jotkut friendit, niin kuin mun iässä tai vähän nuorempana, niin kun ne alkaa niin kuin vanhoja, niistä alkaa tulla niin kuin tylsiä vanhoja ukkoja. Että ne on jo ohittanut sun pisteet, ne ei varmaan enää ikinä tule ole innovatiivisia, eikä ne pysty siihen. Samaan aikaan maailma menee tosi kovaa vauhtia siihen suuntaan, että noita robotteja ei enää tarvita, koska meillä alkaa olla algoritmit ja meillä alkaa olla ihan oikeat robotit, jotka ei nuku ikinä eikä valita mistään työehtosopimuksesta tai mitään tällaista, eikä kapino, eikä nouse lakkoon tai mitään tällaista. Niin mä näen joistakin mun niin kuin lapsuuden kaverit silleen, että teillä ei ole tulevaisuutta. Että, ja muuta kuin siis jonkinlaisilla ehkä sossutuilla. Tai jotenkin, että yhteiskunta voi aina yrittää niin kuin tekohengittää jotain. Vähän niin kuin vaikka, että pidetään paperiteollisuus Suomessa ja silleen, sit jotenkin laitetaan jotain tukirahoja sinne. Mutta eihän se ole niin kuin ihmisarvoista elämää. Niin kuin, jos mä tietäisin, että mä en ole hyödyksi tänne, enkä mä ole niin kuin oikeasti tervetullut tänne. Mutta sitten olisi joku semmoinen niin kuin valtiollinen, joku byrokraattinen juttu, että no täytyy kuitenkin, Ollilla täytyy olla oikeus, kun käydä Teemun luona. Niin, mutta mä aistisin koko ajan sen, että ei mun ole niin kuin oikeasti mitään järkeä olla täällä, mutta mä oon täällä sen takia, että mä voin täyttää joku paperi ja sitten saan niin kuin rahaa ja näin. Niin se on kaikkea muuta kuin ihmisarvoista elämää. Tosi monelle munkin lapsuuden kaverille käy parhaillaan silleen, että yhteiskunta ja kehitys ja niin kuin kulttuuri ja teknologia kaikki menee ohi siitä, että me tarvittaisiin niin kuin niitä, että me tarvittaisiin edes hirveästi niin kuin enää tottelevaisia ihmisiä, koska algoritmit on niin ylivoimaisia tottelevaisuudessa. Ne on niin, kuin niin parhaat, sä et pysty kilpailemaan niiden kanssa siinä. Ja tänä päivänä huomataan just, että jos tavallaan ensin teknologia on alkanut korvata jotain fyysistä työtä, no okei, se on jo vanha läppä. Niin kuin, että tavallaan tänä päivänä ei kannata ajatella sille, että mun tulevaisuus on olla ojankaivaja, koska meillä on jo kaivinkoneet ja tälleen. Mutta sama käy tänä päivänä niin kuin kaikille muillekin ammateille sellaisille, missä ei ole mitään sellaista, että sä et tuo siihen mitään uniikkia inhimillistä, niin kuin sun oma juttu. Eli just, että jos sä oot joku, että sun elanto tulee siitä, että sä täytät jotain tietynlaisia lakipapereita aina uudestaan ja uudestaan, niin tänä päivänä huomataan, että okei, se duuni niin kuin meni jo, että joku kehitti tämmöisen jonkun appin, joka vaan niin kuin hoitaa sen paremmin ja halvemmalla, ja sitten ihmiset alkaa niin kuin valita sitä, ja silleen, niin, toi on myös semmoinen asia, ei niin kuin koulussa opeteta, siellä vieläkin niin kuin kysytään sulta, että tehdään tämmöinen ammattivalintatesti sulle, että haluatko olla. Sitten vastaus tulee, että mulla tuli joskus lentoemäntä. Tai sitten, että sä oot joko lentoemäntä tai siivoja. Eli just toi, että kaikki ne duunit, mitä missään niin ammattivalintaohjelmissa ylipäänsä on, niin kaikki ne on just semmoisia valmiita laatikoita, jotka täyttyy algoritmeilla tosi kovaa vauhtia. Eli meidän pitäisi kouluttaa ihmisiä pelkästään itsensä toteuttamiseen ja niin sen oman ikigain löytämiseen. Ja siihen ei niin mikään julkinen instituutio tietenkään kouluta ihmisiä, koska eihän julkinen instituutio halua sellaista kansaa, jota on täysin mahdoton hallita, koska ne kaikki tekee ihan omiaan. Mutta että niin kuin markkinathan toimii ihan loistavasti silloin, jos kaikki tekee niin kuin omiaan, koska silloinhan voidaan niin valtavasti koko ajan tehdä vaikka mitä, luoda yhdessä ja tehdä vaikka mitä yhteistyötä ja oppia toisiltamme, ja se on se niin kuin dynaaminen kehitys, mikä liikkuu eteenpäin hirveitä vauhtia. Mutta tällä hetkellä on tällainen niin kuin tosi kiehtova tilanne käynnissä just siinä, että tietyt voimat maailmassa haluaa niin kuin pitää sitä status quo yllä, ja sitten taas niin kuin samaan aikaan niin kuin on ihan hirveä kehityksen aalto käynnissä. Ja se on niin hauska, että nyt se on mennyt jopa siihen, että esimerkiksi Suomessakin valtio niin kuin haluaa tukea innovaatioita. No, käytännössä se antaa rahaa joillekin, jotka osaa hakea sitä rahaa, jotka osaa sanoa sanan innovaatio. Ja näin. Mutta sitten samaan aikaan sama valtio ihan hulluna vastustaa todellisia innovaattoreita. Vaikka joku Maria Nordin, niin sehän on niin kuin terveysalan innovatiivisin tyyppi. Eli se on niin kuin kehitellyt ja laittanut sellaisia palasia yhteen, mikä tuo ihmisten paranemiseen niin kuin parempia tuloksia kuin mikään, mitä mä oon niin kuin nähnyt. Ihan siis palautteen perusteella ja mitä on niin kuin kuullut ihmisiltä ja tälleen. Eli se on niin kuin terveysalan innovatiivisin taho. Ja
Ja innovaatio tarkoittaa myös sitä, että sä oot niin eri mieltä sen valitseman käsityksen kanssa, koska muuten ei ole niin innovaatio. Se tekee asioita eri tavalla ja se vielä just toimii tosi hyvin. Eli se täyttää kaikki innovaation määritelmät ja se on lisäksi pystynyt kaupallistamaan sen. Eli kaikki innovaation määritelmät niin toteutuu ja valtio vastustaa sitä ihan hulluna. Eli nyt tullaan näkemään ihan hulluna tosi paljon just tällaisia, missä myös ne niin valtarakenteet niin tavallaan joutuu niin ikään kuin yrittämään, jotta Suomi selviää, niin tukemaan sitä innovatiivisuutta, mutta silti ne ei ikinä pysty todella tukemaan niin innovatiivista kulttuuria, koska niiden se oma, niin jos mä oon vallanpitäjä, niin vaisto on aina se, että mä haluan kontrolloida kuitenkin kaikkea. Ja sitten taas innovaatio tarkoittaa nimenomaan just sitä, että niin kuin sanoit, että no leikikää mitä haluatte. Mä ehkä luon semmoisen tietyn niin pohjan silleen, että sitten kun haluatte tulla kotiin, niin täällä on ehkä jotain ruokaa ja tälleen näin. Mutta et, sulta se saattaa onnistua, mutta valtarakenteelta se ei oikein ikinä onnistu. Siinä tuli kyllä sellainen tykitys, että mitenpä tästä lähtee summaamaan tätä kaikkea. Mutta muutama juttu, mitä haluan kuitenkin nostaa sieltä. Ihan ensimmäiseksi toi mun mielestä niin, niin tärkeä ymmärtää tässäkin ajassa, joka... Mun mielestä sitä on yritetty leimata, että tämä on niinku pelkkää salaliittoteoria, mutta se on hyvin faktaa, että jokainen voi katsoa sen, että mihin rahaa menee. Ja sitten jos meillä on tiettyjä tahoja, jotka maksaa rahallisesti tietyn ihmisen palkan, niin kuinka todennäköistä on, että toi ihminen siinä lähtee haastamaan Joo. sitä palkan maksaa jollain toisella eri niin. statementillä, joka Joo. sitä vastaan. No kun mä näen sen ihmisen, ketä mä tunnen, että ei about kukaan tee ikinä silleen. Niin kuin about kukaan ei ikinä tee silleen, että ne niin ottaa sen sahan ja sitten sahaa sen oma oksan pois silleen, että jee, on kiva pudota tältä puusta. Ei sitä ei juurikaan tapahdu. Ja sitten kun tapahtuu, niin ne on niitä ihmisiä, jotka saa sen niin kuin huonon maineen sille omalla alallaan. Ja silleen, että on niitäkin olemassa, mutta ne ei sitten yleensä niin kuin pääse tuollaisten systeemien sisällä oikein niin kuin mihinkään asemiin. Mutta yleensä ne on myös niitä ihmisiä, jotka saa tuloksia oikeille ihmisille. Jos miettii vaikka joku Ville Pöntynen, joka on aika hyvin haastanut tuota lääkärikuntaa, niin se on tyyliin tyyppi, joka eniten parantaa siellä, vaikka metodit ei ole sitten semmoisia, mitkä olisi ehkä siinä boksissa hyväksyttäviä. Et se on tosi kyllä kiehtovaa, että miten sitten helposti se menee siihen, että sielläkin niin jos miettii, että jos kaikki olisi ihmislähtöistä, että mikä oikeasti toimii. Ja toki tämä on nyt vähän utopiaa, mutta silleen... Utopia pitää olla visio. Kyllä, totta, just näin. Ja just silleen, että jos oikeasti miettii sitä, että me saataisiin vaikka Suomessakin hyvinvointia nostettua, niin kyllähän se olisi mahdollista. Se olisi ihan tosi helposti mahdollista, vaikka just sillä, että niin kuin sanoin... Ja siitä on hyvä pitää meteliä. Kyllä, niin. Todellakin. Ja uskon, että sitä meteliä me tässä molemmat pyritään pitämään, että on se sitten, että panostetaan perusasioihin, otetaan parempaa vaihtoehtoa sieltä tai itse kuunnellaan podcastia ja linkataan se kaverillekin, koska tässä oli jotain hyvää asiaa, mikä olisi kaverillekin hyvä tuoda. Se on pieniä askeleita, mutta jälleen kerran mä oon miljoona kertaa sanonut tänään, mutta askeleita pitää ottaa. Kyllä. Ei voi jäädä jumittamaan, koska silloin ei tapahdu mitään. Jep. Ja englanniksi tai tälle yritysmallista käytetään sanaa disruptio, eli tämäkin on niin kuin disruptio. Et sen sijaan, että mä toivoisin, että niin kuin ruoka-ala jotenkin muuttuu, niin sitten tehdään se juttu, mitä ne tekee, vaikka me tiedettäisikö alasta mitään, niin tehdään se silti ihan sikana paremmin kuin ne, niin silloin se ala muuttuu. Ja just toi, että niin kuin kaikessa, niin kuin puhuttiin tänään, niin kaikessa on mahdollista tosi nopeasti, niin kuin, että jos sua ei hidasta sama byrokratia ja sama korruptio ja sama semmoinen niin kuin pakko olla samaa mieltä ja näin, niin silloin sä vaan pystyt niin kuin juoksemaan minkä tahansa tavallaan kangistuneen systeemin ohi ja se tekee sen niin paljon paremmin, että sen systeemin on niin kuin pakko muuttua tai niin kuin lakata olemasta tai ainakin menettää merkityksensä tai jotain, niin se on semmoinen hauska niin kuin trollaaminen tai kiusanteko, mitä tässä ajassa pystyy niin kuin ihan hulluna tekemään koko ajan paremmin ja se on se, mihin mä kyllä haluan ainakin elämästä niin kuin ehkä seuraavat vuodet tai vuosikymmenet huunaus käyttää niin pitkään kuin on vielä tollaisia niin kuin vanhoja rakenteita, mitkä on täysin korruptoituneita ja tuottaa just lähinnä jotain ritaliinia lapsille tyyliin, niin kuin, että, kun sitä oikeasti on, niin mä haluan sanoa sen tosi suoraan. Mä haluan niin sanoa sen silleen just, että miten naurettava, miten huonoja ne niin vanhat systeemit, miten huonoja ratkaisuja ne yleensä tuottaa ja sitten vielä saa kaikki teeskentelemään, että juu, tämä on sitä parasta, mitä on ja meillä on maailman paras terveydenhuolto ja kaikkea tällaista. Ei todellakaan ole. Mä haluan tuoda sen, niin kuin, että jengi tajuaa, että miten absurdi se on, mutta mä en halua pelkästään puhua siitä, vaan sitten itse luoda parempaa tilalle silleen, että mä haluan itse olla esimerkki just kanssa siitä ihmisestä, joka ei ikinä tarvii niin sen systeemin palveluita, koska on parempia. Mä haluan niin näyttää sen ja mä haluan itsekin niin tarvittaessa olla niitä luomassa ja tälleen. Ja se on siistiä nykyään, että mun uran alku oli niin enemmän tätä puolta, että silleen niin räksytin asioista ja koitin tuoda parempia ideoita esille ja toivoin, että joku niitä toteuttaisi. Ja sitten jossain vaiheessa tajunnut sen, että okay, täytyy itsekin kuitenkin olla vähän aktiivisempi. Että jos, niin. Se on kuitenkin niin harvinaista, että
että sitten joku muu olisi siitä sun uniikista innostuksesta yhtä innoissaan ja kaikkea. Että kyllä mun on pitänyt monta kertaa muuttua ihmisenä silleen, että okei, musta ei ole noita ominaisuuksia, no paras olla. Silleen, ei nämä asiat muuten mene eteenpäin. Että en mä, kaikki nämä asiat, mitä mä nykyään osaan tai teen, niin ei ole, tosi harvat niistä on tullut sille äidinmaidossa, että toi niin kuin ajattelupuoli, filosofisointipuoli, niin se, siihen on ollut niin kuin luontaisia taipumuksia. Esimerkiksi ihmisten kanssa toimeentulemiseen ei niin kuin oikein mitään. Ja sitten esimerkiksi just joku esiintyminen, niin ei voisi olla mitään kauheampaa. Tai saati sitten joku niin kuin laittaa jotain omia juttuja yksi someen tai jotain. Tai sitten just kaikki tämä niin kuin byrokratiapuoli ja tällaiset kaikenlaiset niin kuin numero, miljoona asiaa, mitä silleen on tarvinnut opetella, jotta voi niin kuin tehdä ihan todellisia ihmeitä tässä maailmassa. Sitten kun niitä opettelee ja tietysti niin kuin hyvän porukan kanssa, niin se on kyllä unelma elämää. Siihen siis oikeasti haluan kutsua kaikkia, koska siihen voi vaan niin kuin hypätä. Siihen voi hypätä. Ja sitä ei vaan, niin kuin, mä haluan sanoa, siis sä et välttämättä niin kuin taju sitä, jos kukaan ei sano, niin sen takia mä niin kuin haluan sanoa sen, että kannattaa hypätä siihen, koska kuitenkin kyllähän nämä vuodet niin kuin joka tapauksessa menee, mutta kyllä niistä saa niin kuin aika paljon enemmän irti ja jää paljon enemmän käteen, jos lähtee niin kuin tekemään peliliikkeitä. Ja sitten kun ei osaa, niin sitten just niin kuin Ilkka Koppelmäki aina opettaa, että kilauta kaverille. Niin kuin, että älä ota kahta päivää, älä edes kahta tuntia, niin kuin, ota korkeinta 2 sekuntia niin kuin, heti. Koska siis Ilkka Koppelmäki opettaa tosi hyvin, että voi tehdä niin kuin asioita oikein tai oikeita asioita. Asioita oikein on just se, että mä teen asioita, mitä mä en osaa, niin sitten mä teen niitä oikein. Ja sitten oikeita asioita on taas ne, mitkä sitten veis kohti, tai mitä ne on ne askeleet, mitä tarvii ottaa, jotta ne ihan mahdottomat niin kuin unelmat vois toteutua joku päivä. Ja ne on yleensä niitä asioita, mitä ei osaa, ja sen takia ne tuntuu vaikealle. Mutta se on aika siistiä just niin kuin skipata joku puolen vuoden oppimisprosessi soittamalla kaverille. Ja se on myös sellainen, mihin kehotan ehdottomasti kaikkia. Ja mun on tosi helppo tehdä sitä nykyään, ei ollut ennen, mutta nykyään on, koska mä en ole levännyt laakereilla, niin enkä ole toivonut jotenkin, että asiat menisi eteenpäin, vaan mä oon itsekin niin kuin jakanut paljon hyvää ja kehittänyt itteeni siinä. Niin silloin moni vastaa, jos mä vaikka soitan tai silleen. Ja sama juttu koskee Teemua ja tälleen. Mutta se prosessi on tosiaan mahdollinen kaikille. Että sä voit, jotenkin ei tarvi vaan jäädä siihen mindsettiin, että no mun täytyy mahtua tähän maailmaan ja mun täytyy niin kuin olla sanomatta näitä asioita ja olla hiljaa noista epäkohdista, mitä mä näen. Ja sitten olla puhumatta näistä unelmista ja olla puhumatta näistä parannusehdotuksista, koska viimeiskin se joku meidän johtokomitea teilasi mun ajatukset ja niin edelleen. Mutta silleen, että okei, jos se systeemi ei arvosta sitä, niin on olemassa muita systeemeitä, mitkä arvostaa. Ja vaikka niitä systeemeitä et löytäisi, niin silti sä voit just, mäkin olen aluksi vaan laittanut niin kuin nettiin sitä, niitä asioita, mitä mä niin kuin haluaisin sydämestäni oikeasti sanoa, mihin mä oikeasti uskon. Ja myös tavallaan, että jos työpaikalla ei saa sanoa mistä epäkohdista tai muuten saa jotain, mitä ikinä, niin sitten sä voit kirjoittaa niin kuin nettiartikkelin tai laittaa jonkun videon, missä sä vähän niin kuin kerrot sun havainnoista, miten sä niin kuin maailman näet. Ja silloin esimerkiksi mullakin, niin jos mä huomaan, että joku tekee sitä, niin mun on helppo heti luottaa ja ottaa vaikka kyytiin tai vastata puheluihin tai jotain, koska mä näen, että joku jo yrittää niin kuin parantaa tätä maailmaa omilla näkemyksillä ja kehittää itseensä, niin silloin sä oot niin kuin tervetullut siihen joukkoon, joka on myös mukana siinä pelissä. Mutta jos sä et uskalla tehdä mitään, koska niin kuin tavallaan pelottaa, että mitä noin ja noin sanoo, niin silloin sä et ole tervetullut vielä. Eli sun täytyy vielä enemmän katkoa niitä piuhoja, jotta susta voi olla niin kuin hyötyä tässä maailman parantamis- ja pelastamispelissä. Koska tässä pelissä vääristynyt signaali on niin kuin pahinta, mitä voi olla. Eli just, että jos me nyt Teemukaan ruvettaisiin puhumaan jotain ihan vaan sen takia, että no kai meidän kannattaa sanoa tälleen, ja eikö se ole kuitenkin ihan korrektia, ja me ruvettaisiin antaa teille niin kuin vääristynyttä signaalia, jonka perusteella te tekin sitten niin kuin vääristyneitä päätöksiä näin, niin silloin maailma ei missään nimessä niin kuin pelastuisi. Niin sen takia pitää saada nyt piuhoja niin paljon katki, että voidaan jakaa niin kuin mahdollisimman puhasta signaalia. Ei tarvitse olla oikeassa aina kaikessa ja ei tarvitse niin kuin tietää kaikkea, mutta että ainakin silleen puhasta, että tässä niin kuin sanotaan sen sydämen ja sen välillä, mitä tulee ulos, niin että ainakaan siinä välissä ei tarvitsisi olla hirveästi filtreitä. Just näin, ja toi on niin tärkeä pointti myös ymmärtää, että aina ei edes tarvitse olla samaa mieltä, mutta silti voi kokea sitä yhteyttä siinä. Siinä on iso ero jotenkin, kun me mennään helposti semmoiseen mentaaliseen mulkkujen heiluttamiseen, että yritetään ne katsoa, että kummalla on ne ajatukset oikeassa, ja sitten me ei kohdata ihmisiä, ja sitten kun me ei kohdata ihmisiä, niin kukaan ei voita. Että todellisuudessa, ainakin mikä itse fiilistelen tosi paljon, että jos niinku jengin tulo kiinnostaa, niin se vaatii sen, että sä oot oma itsesi, ja silloin se sun jengi voi nähdä sut, ja sit sä oot tervetullut sinne. Mutta just niin kuin sanoit, että jos pistää väärää signaalia, eli toisin sanoen ei ole oma itsensä, ja tuottaa jotain semmoiselta mentaaliselta tasolta, mikä on valheellinen rakenne, niin silloinhan sä et koskaan löydä sitä sun omaa heimoa siihen. Ja silloin siinä on aina niitä vääriä ihmisiä, kyllä, jotka vetää sua alaspäin, jotka ei päästä sua kokemaan sitä yhteyttä, mitä me jokainen vitsi kaivataan. Hyvin sanottu, koska toi kuvaa niin hyvin mun elämän
ei edes ensimmäistä puolikasta, vaan ensimmäistä niin kuin kahta kolmasosaa tähän asti. Just, että tavallaan mitä enemmän mä olin ihmisten kanssa tekemisissä, niin sitä huonompi musta tietyllä tavalla tuli, koska just, että kuitenkin se sosiaalinen ympäristö ja muu ympäristö viime kädessä niin kuin rankas mun aitoudesta ja rankas siitä mun parhaista puolista tietyllä lailla, mitä musta niin kuin haluaisi tulla ulos. Ja palkitsin niin kuin ihan vääristä asioista ja ihan vääristä syistä, koska just, että kaikki on tietyllä lailla semmoisen, niin kuin, esimerkiksi vaikka koululuokka, niin siellä saattaa, kun ei sieltä niin kuin pakonkaan pääse se, niin tavallaan sitten ne ilkeimmät saa sen vallan ja sitten muut joutuu niin kuin hännystelemään niitä. Ja sitten mikään ei ole niin kuin totta enää sen jälkeen. Ja sitten nykyään taas mä pyrin elämään just silleen, että kellään ei ole mitään valtaa kehenkään, koska jos joku rupesi käyttämään sellaista, niin sitten saisi yksinään käyttää. Ja silloin yleensä niin kuin hyvät ajatukset ja parhaat puolet ja totuus nousee pinnalle ja pääsee kukoistamaan. Ja jos mä semmoisessa maailmassa, missä mulla ei ole niin kuin lähtökohtaisesti oikeastaan niin kuin silleen valtaa kehenkään, jos mä haluan jonkun seuraa, niin sitten pitää olla niin kuin win-win-win. Ei se niin kuin muuten, siis vähintään se pitää olla molemmille win, että se pitää olla molemmille kiva, kehittävä, kannattava, kiinnostava, mitä ikinä. Mutta sitten, jotta mä pystyisin niin kuin oikeuttamaan oman ajankäyttöni siihen, niin sen täytyy olla myös niin kuin maailmaa parantavaa, jotta se olisi tarpeeksi inspiroivaa. Niin nykyään niin kuin kaikki suhteet, mitä mulla on, kaikki sosiaaliset tilanteet, mitä on, niin ne vaan tekee musta pelkästään paremman. Ja tää on just se, mikä teille kaikille, jotka kuuntelette tätä, niin on ihan oikeasti tarjolla. Mutta teidän pitää ne omat piuhat katkaista, koska muuten te ette pääse tähän. Jos te ootte edelleen niin kuin osittain siinä sellaisessa koululuokassa, missä pitää miettiä, mitä uskaltaa sanoa kellekin, ja uskallanko tässä kohtaa tuoda omaa tutuuttani esille, ja voiko tehdä näin, ja ei, tosta mun täytyy vaieta, ja sitten tätä mun täytyy puhua, vaikka mä en oikeasti usko tähän näin, niin silloin jos niin kuin päivät vaikka jossain työpaikalla treenaa tuommoista niin kuin valheellista minää ja semmoista niin kuin valheelliseen pahaan valtasysteemiin sopeutumista, niin silloin ei pysty resonoimaan niin kuin tällaisen jenginkaan, eikä pysty oikein niin kuin osallistumaan tällaiseen keskusteluun, eikä pysty antamaan tähän oikeastaan hirveästi mitään. Ja meille tulisi sellainen olo, niin kuin, että niin kuin Janne Holmia niminen tennispelaaja sanoi mulle tälleen tosi hauskasti tuossa, kun mä olin vielä, no oli sitä, mä olin koulut just silloin, ja me oltiin jossain tennisleirillä varmaan 14-vuotiaana jossain Vierumäellä. Ja Janne oli meikä vuotta nuorempien, joku varmaan ranking ykkönen tai jotain. Ja ne oli vähän semmoisia pahoja poikia. Ja sitten mut oli laitettu samaan kämppään niitten kanssa. Ja mä olin semmoinen tosi epävarma ja näin. Musta ei ainakaan saanut semmoista niin bad boy vibaa yhtään. Niin sit me oltiin joko, ne tai sitten ne oli 14, mä 13, mitä ikinä, jotain sellaista. Niin tota, se sanoi mulle, että mä oon vittuttaa, kun sä Olli oot täällä. Koska me ei voida puhua mistään siisteistä jutuista. Ja sitten mä yritin vaikka, että voitte puhua vaikka tytöistä tai jostain tämmöistä niin kuin pahoista jutuista ja silleen, mutta ei ne nyt ehkä ihan uskonut ja ehkä ne sitten lähti jonnekin muualle vähän seikkailemaan ja tälleen. Mutta ne halusivat vaan niin kuin tehdä mulle selväksi, että mä oon tosi epäcool. Mutta se sama fiilis tulisi nyt tälle aikuisten maailmassa, mutta tietyllä niin kuin toisinpäin, että me ollaan sillä lailla niin kuin cool, että kun meillä on niin kuin ihan sama. Meidän ei tarvitse niin välittää mistään sellaisesta, mikä tavallista ihmistä sitoo ihan hullaan. Kaikki nämä yhteiskunnan tabut ja kaikki just, että mitä. Eikä meidän tarvitse niin kuin väittää uskovamme jotain, mihin me ei oikeasti uskota. Ja silleen, niin kuin we can call out bullshit ja näin. Niin jos tähän tulisi joku ihminen, joka 8 tuntia päivässä harjoittelee sitä niin kuin valheellista minää ja semmoista niin kuin korporaatioeläminä olemista ja vähän niin kuin robottina olemista tietyllä tavalla, niin jättää sen sielun kotiin ja silleen, jättää sydämen kotiin ja näin, niin sitten kyllä me voitaisiin tässä niin kuin hengailla, mutta ei me voitaisiin niin kuin oikeastaan puhua mistään. Sitten jos me haluttaisiin oikeasti puhua, niin sitten meidän pitäisi mennä jonnekin tuonne omaan tiipiseen tai jotain, ja sitten keskenään kuiskin niin kuin niitä oikeita niin kuin hardcore-juttuja, joista, jos toinen oikeasti niin kuin lähtisi siihen mukaan, niin sitten tietäisi vähän, niin kuin, että ei vitsi, että jos mä alan ajattelen tälleen, niin sitten mä saan potkut ja ei ole kivaa. Et se on kyllä, niin kuin, siis tämä on vaan niin tärkeä aihe tai iso aihe tai rakas aihe mulle just sen takia, että kun mä oon kokenut ne molemmat elämät, ja mä näen ihmisiä niin kuin niissä molemmissa maailmoissa ja mä näen, että niinku ketkä kasvaa ja kehittyy ja ketkä jumahtaa siihen semmoiseen, että sitten ne alkaa tosiaan vaan niinku vanheneen. Että mä tiedän, että kun mä näen tota tyyppiä, joka on tuossa perusduunissa, niin kun mä näen sitä vuoden päästä, niin ei se ole ainakaan mielenkiintoisempi. Eikä se ole elävämpi, eikä se ole sielukkaampi, eikä se ole sydämellisempi, eikä todellakaan, ei mitään. Että se niinku treenaa 8 tuntia päivässä jotain niinku taantumista. Joo, ja toi on tärkeä pointti niin kuin kaikkeen taas jälleen kerran. Mä jotenkin tuntuu, että aina palaan tähän, mutta se, että se mitä sä treenaat, niin siinä sä vahvistut. Ja just se, että mihin sä keskityt, on se myös, että mitä sä treenaat. Ja just on tosi tärkeä pistää sitä huomiota oikeasti semmoisiin asioihin, mitkä on sulle tärkeitä. Jep. Ja sitten haluan sanoa tähän vielä just sen, että jos mä olisin nyt siinä tilanteessa, että mä haluaisin siirtyä tähän uuteen maailmaan, mutta mä saan 3 000 kuussa palkkaa tosta, mistä mä en niin kuin tykkää yhtään, minkä mä tunnen, että se tekee mulle pahaa, syö mun sielua. Niin
tietää, mitä mä tiedän ja ymmärrän ja näen, niin jos mä saisin vaikka 500 euroa kuussa siitä uudesta maailmasta aluksi, niin mä hyppäisin silti, koska just, että kun raha ei ole ainoa arvo, mitä on olemassa, vaan se on ehkä se, mitä on helppo perottaa ja helppo mitata, ja se on se, mistä voidaan nähdä, niin kuin mitä on tapahtunut. Mutta sitten paljon tärkeämpää on miettiä just, että miten sun sosiaalinen pääoma kasvaa, miten sä itse kehityt, saat sä niin kuin semmoista kokemusta, mikä oikeasti niin kuin kehittää sua parempaan suuntaan niin kuin maailman muuttamisessa ja lisäarvon luomisessa ja ylipäänsä niin kuin toisten ihmisten palvelemisessa ja ylipäänsä ihmisenä, ja miten sun spirituaalinen pääoma, eli se, mikä loppujen lopuksi niin tekee meistä ihmisiä, se meidän sielu, ja miten tämä ruokkii sun sielu, ja minkälaista kulttuurillista pääomaa tämä luo sulle, ja niin edelleen. Ja kun sä näyttelee tolleen, niin mä voisin jopa maksaa 500 kuussa niin kuin siitä, että mä saisin rikastua ihan hemmetisti näillä, jos se kehitysvauhti on vaan tarpeeksi nopeata, että jos mä saan tehdä ihan älyttömät niin kuin pankkitalletukset näihin kaikkiin muihin pääomiin, mistä sitten se menestys lopulta kumpuaa, niin mä olisin silleen, että okei, että saanko mä, eikö mun tarvitse maksaa kuin tonni kuussa siitä, että saan hengata ja touhuta teidän kanssa, missä mun kehitys ja innostus ja inspiraatio ja oma hyvinvointi ja just se niin kuin sosiaalisen pääoman laajeneminen ja kaikki tämä menee hirveätä vauhtia niin kuin eteenpäin. Ja toi on semmoinen, että nykyään mä en halua missään nimessä kantaa vettä kaivoon tai yrittää niin kuin saada jotain mukaan, mutta mä oon viimeisen 12 vuoden aikana aina välillä löytänyt jonkun ihmisen, joka on silleen, että se haluaa niin kuin lähteä siihen, että se ymmärtää tämän asian ja haluaa pistää, niin kuin, tai näkee sen arvon siinä, että ei katso pelkästään sitä, että pitää olla rahaa, ei pitää olla talo, vaan että mitä kaikkea muuta pääomaa on ja miten paljon sitä voi saada siinä niin kuin liekkiporukassa. Sitten mä oon mentorannut sellaisia, ja niistä on tullut jotain huikeaa, että ne on sitten lopulta päässyt ihan erilaisiin töihin, koska ne on voinut itse lopulta luoda ihan minkälaista työtä ne ikinä haluaa. Et siinä, kun sä oot tarpeeksi rikas, siinä just sun niin osaamisessa ja kokemuksessa ja sosiaalisessa pääomassa ja spiritissä ja kulttuurissa ja kaikissa tämmöisessä, niin sustaan tulee semmoinen niin vähän niin kuin neomatriksissa, eli sä voit niin kuin, periaatteessa tehdä siellä ihan mitä vaan. Noin se toimii. Ja se on niin kuin siisti sanoa, että mä oon itse myös niin kuin elävä esimerkki siitä nykyään ja haluan olla, että se on tosi tärkeää niin kuin olla avoimesti niin kuin esimerkki siitä, että jos mä just ostan tämmöisillä niin kuin hippiduuneilla, mitä mä teen, mitkä ei ole ollenkaan oikeita töitä, mä en ole missään oikeassa töissä, ja sitten ostan vain joku Teslan ja ajelen sillä, minä haluan tehdä siitä ison numeroa, että kaikki tajuaa sille, että tämä on todellista. Ihan niin kuin tämäkin on todellisempaa kuin tämä, koska se on se, mikä niin kuin herättää jengiä viime kädessä, että ei toi ollutkaan pelkkää filosofiaa, vaan se onkin ihan totta. Tai just, että mäkin tiedän tyyppejä, just, jotka on niin kuin pärjännyt vielä tavallisesti paljon paremmin niin kuin siinä perinteisessä putkessa, eli mennyt semmoiseen niin bullshit-työelämään ja sitten edennyt siellä johonkin toimariasemiin ja tällaisiin, mutta ei niillä ole varaa mihinkään Teslaan. Jotain on mennyt Olli Posti sullekin oikein tässä hommassa ja on ollut siistiä kyllä seurata tätä teikäläisen matkaa sinne. Muistan jo ensimmäisen kerran 2009-2010 blogia tsekkailin ja hyviä settejä sielläkin. Ja jotenkin mitä itse fiilistelen, voin pikkuhiljaa tässä alkaa lopettaa, meillä on aika loppu ja mä myös tajusin, että ei meillä niinku riitä 1,5 tuntia Olli Postin kanssa mihinkään. Katos, sitä on kyllä vähintään seuraavalla kerralla 3,5 tuntia joo, sitten. Joo. Pistetään enemmän tuohon tarjoille, mutta joo. Siis ja otetaan Eeva mukaan. Joo, ehdottomasti. Mitä olin selittämässä tuossa, että mä tykkään itse tosi paljon semmoisista asioista, mitkä on kehittyviä ja niissä on pitkäikäisyyttä. Että oikeasti ei ole silleen vaan semmoisia, että sä veät täysille jonkun puoli vuotta ja sitten sä hiivut, vaan silleen, niin kuin, että jos tehdään asioita, niin panostetaan vähintään se 10, 20, 30, 50 vuotta niin. Että pitkäikäisyydestä kyllä ehdottomasti propsit teikäläiselle ja mahtavaa, että olet mennyt eteenpäin ja kasvanut ihmisenä ja luonut kaikenlaisia juttuja ja myöskin se, että et ole polttanut itseä loppuun, koska sekin on meidän avalla semmoinen, että jengi tikkaa niin helkkaristi tähän juttuja, mutta ei sitten ymmärrä ottaa sitä etäisyyttä. Joo, se on mulla vaatinut just semmoista klassisesti sanottuna niin kuin itsensä rakastamisen tai itsensä kunnioittamisen arvostamisen nostamista, mutta siinäkin on vähän se, että jos mä nyt vaan ajattelen, että mun Olli nyt sun pitää rakastaa itseäsi enemmän, niin ei se välttämättä niin kuin auta. Mutta että ihan vaan se, että on konkreettisesti alkanut esimerkiksi hankkiin itselleni siistejä asioita, mitkä nostaa mun omaa semmoista niin kuin statuksen tunnetta, niin se on jo niin kuin auttanut hirveän paljon. Että se, että vaikka pukeudun nykyään paremmin tai on pistänyt siihen niin kuin rahaa tai jotain, niin kaikki tuommoinen on auttanut siinä, että nykyään en enää tunne semmoista, että niin helposti palaisi loppuun. En mä ole varmaan ikinä varsinaisesti palannut, mutta kuitenkin, että oltu siinä niin kuin rajoilla. Nykyään mulla on semmoinen tunne, että ei mun tarvitse tehdä noita pikkuasioita, koska se oma niin kuin statuksen tunne on silleen korkeampi. Että tämäkin on tämmöinen vähän tabuaihe, ei Suomessa saisi puhua statuksesta, eihän kukaan saisi täällä edes tavoitella edes rahaa. Mutta nämä on näitä turhia tabuja, mitkä vaan
keskittää valtaa tietyille tahoille ja pitää sen vallan ja menestyksen ja hyvinvoinnin pois niin kuin kaikilta muilta. Niin sen takia mä haluan näistäkin vaan puhua silleen, että tavoittele statusta, tavoittele rahaa, mutta totta kai semmoisella tavalla, missä kaikki voittaa, tietenkin. Kaikki niin. Voittaa. Sitä kohti. Joo. Mistä me löydetään Ketokamua, kirjaa ja kaikkea muuta hyvää, mitä sä tuot? Joo. Ketokamu löytää tällä hetkellä ruohonjuurista, siis ei ihan pienimmistä, mutta sellaisista, missä on jotain silleen kylmätilakunnalla tai jotain, siis ainakin isommista ruohonjuurista. Ja sitten nyt ensi viikolla, no silloin kun tämä tulee ulos, niin on jo tullut 10 K-kauppoja ja sitten jos sun, jos lähikaupassa ei ole, niin sitä voi aina pyytää sinne ja silleen, niin sitten varmaan pian tulee, koska kyllä se on nykyään silleen, että kaikenlaiset firmat haluaa sen jutun, millä on se somepöhinä ja mikä kuulemma myy hyvin ja kaikkea tämmöistä näin, niin se on keino muuttaa maailmaa. Saada noin numerot näyttää niin hyvälle, että ne ihmiset, jotka lukee niitä numeroita, niin nekin ymmärtää, että tämä on hyvä juttu, vaikka itse sen ymmärtäisi ihan niin kuin muulla tavalla. Ja sitten tota kirjaa, niin sitä kyllä saa varmaan edelleen kirjakaupasta ja ruohonjuurista myös. Ja sitten se uusi versio, niin no joo, siis ruohonjuurista ja kirjakaupasta ainakin. No niin. Ruohonjuuri on semmoinen, se on aina varma valinta. Missä, onko sä sosiaalisessa mediassa aktiivinen? No on. Mutta tota, Instagram on semmoinen, missä mä käytännössä viihdyn, koska se on jotenkin niin helppo hetken mielijohteesta vaan laittaa sinne jotakin. Niin kyllä se on niin kuin, instagram.com kautta Olli Posti, niin tota, siellä on ihan ainakin itse viihdyn siellä ja tuntuu muutkin viihtymään. Yleensä silloin kun itse viihtyy, niin mullakin on kivaa. Very nice. Ja jos tykkäsit ja viihdyit siellä kuunnellessa ja katsellessa meitä, niin pistä ihmeessä jakoon, vinkkaa vähän kaverille ja kerro kommentteja, mitä mieltä olit näistä asioista. Ja ei muuta kuin Ketokamun hankkimiseen ja kuuntele tämän podcastin uudelleen ja mietit, että miten pelastat maailman. Kyllä, ei kannata tyytyä. Mahtavaa. Iso kiitos Olli. Kiitos. Seuraavan kertaan. Seuraavan kertaan. Morjens.